edessä sitten tässä syyskuussa. Ja sitten lomakkeissa oli tämmöinen teemakohtainen kolmas osio, jossa sinne lomakkeen loppuun valitsemme kustakin teemasta kaksi muutosaihetta, jotka me näimme niin kuin sisältöjen ja sen teeman kannalta keskeisiksi. Ja usein nämä muutosaiheet olivat sitten näissä teemojen lomakkeissa niin näitä teknologisia tai tuotannollisia muutoksia tai sitten sosiaalisia, kulttuurisia ja yksilökohtaisia muutoksia. Mutta esimerkiksi maatalouden kartassa se toinen valittu muutosteema oli ekologiset muutokset. Ja kaikissa tässä kyselyn osiossa niin saattoi lisätä vielä tässä vaiheessa näitä ilmasto-osaamisia. Ja ne lisäykset lopulta sitten saattoi olla enemmän meidän hankkeen näkökulmasta muutosilmiöitä tai osaamisehdotuksia. Siellä oli myös ihan osaamisia. Ja kaikille näille aineistolle on löytynyt paikka. Osa me ollaan lisätty osaamiskarttoihin. Mutta sitten esimerkiksi, jos se on ollut enemmän kehittämisehdotustyyppinen ajatus, niin sen me ollaan lisätty sitten näihin meidän muihin tuloskoonteihin. Eli kaikki aineisto on kyselystä hyödynnetty jollain tavalla. No sitten näihin tuloksiin. Tässä on ensimmäisenä tämä muutoslähkö 6, osaaminen ja koulutustulokset. Ja tässä on nyt kuvio, jossa on kaikki 7 teemaa yhteensä ja niiden tulokset, eli kysymys on niin sanotusta kokonaisaineistosta. Ja tämmöiset samanlaiset kuvat me ollaan tehty nyt kaikista 7 teemasta. Ja tästä skaalasta toteaisin, että lomakkeella tämä skaalaus tietysti olisi pitänyt olla toisinpäin, eli yleensä kun jotain on enemmän, niin pitäisi olla isompi arvo, että sinänsä tämä on nurinkurinen ja virhe on minun. Mutta päätimme pitää kuitenkin tässä skaalauksessa nyt näissä kuvissa kyselyn mukaisesti ja yritimme tuoda kuvion värein ja selitteen oikean laidan teille katsojille ja tämän niin kuin, tuloksen tulkitsijoille. Keskiarvotietojen tarkastelu on aina niin kuin ongelmallista, varsinkin silloin kun vastaajia on vähän ja tämä koskee nimenomaan niitä teemakohtaisia karttoja. Ja tämän kysymyksen kohdalla me kuitenkin päätimme, että keskiarvotietoja raportoidaan ja mutta niissä koulutusasteittaisissa näkemyksissä niin olemme sitten niissä teemakohtaisissa ja niin kuin tässä kokonaistuloksessa niin olen katsonut niin kuin enemmän niitä vastausten jakaumia eri koulutusasteiden kesken kuin sitten keskiarvotietoja, koska se ei anna oikeata kuvaa. Ja tosiaan tässä kuvasta nähdään, että mitä enemmän ilmasto-osaaminen on punaisella, sitä enemmän löytyy niitä vastauksia ja näkemyksiä, että osaamista ei näyttäydy vielä riittävästi koulutuksessa. Ja kokonaistuloksena voidaan sanoa, että kaikista teemoista ja tästäkin kuvasta niin kyselyn mukaan mitään kyselyssä esitetyistä osaamisista, oli ne sitten tästä muutosaiheesta 6 tai tuosta seuraavaksi tulevasta muutosaiheesta 7 kuvasta, niin ei näyttäydy yksimielisesti sellaisena osaamisena, että sitä ei tarvitsisi lisätä. Eli ilmasto-osaamista tulisi koulutukseen lisätä ja tämä tulos liene kenellekään meistä yllätys. Kokonaistuloksessa, että näiden 7 eri teeman vastauksissa, niin nimenomaan luovuutta ja innovaatio-osaamista tulisi lisätä. Ja, koska osa vastaajista arvioi nimenomaan niin, että sitä osaamista ei näyttäydy lainkaan koulutuksessa. Ja kun pyrkii näitä tuloksia sitten tiivistämään koulutusasteiden näkökulmasta, jota me teiltä kysyimme, sitä, että mihin koulutusasteille ensisijaisesti pitäisi näitä osaamisia lisätä, nimenomaan korkeakoulutukseen liittyvä suurin tarve nähtiin seuraavassa 4 osaamisessa, ja kyse on nyt nimenomaan vastaajien enemmistön mielipiteestä. Eli luovuus- ja innovaatio-osaaminen, alakohtainen osaaminen, tietous ilmastoasioista, soveltavisosaaminen ja materiaaliosaaminen ja materiaaliymmärrys. Mutta iso osa vastaajista näkee myös, että näiden suuri lisäystarve olisi tällä hetkellä toisella asteella, eli näkemykset jakautuvat. Toiselle asteelle suurin lisäystarve ilmasto-osaamisista nähtiin nimenomaan digiosaamiselle ja jatkuvalle oppimiselle. Ja tämä oli vastaajien enemmistön näkemys. Mutta jatkuvaa oppimista osa arvioi, että suurin tarve on korkeakoulutukseen. Ja sitten toisaalta digiosaamista nähtiin myös selvät osuudet varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen tarpeeksi ja korkeakoulutukseen.
Varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen ilmasto-osaamisista selkein oli lumaosaamisen lisäämisen, ja se nimenomaan enemmistön näkemyksenä oli se, että lisäystarve olisi sinne. Mutta kolmannes vastaajista oli sitä mieltä, että tätä osaamista, lumaosaamista tulisi lisätä myös toiselle asteelle. No sitten siirrytään tähän muutoslohkoon 7, jossa on siis kysymys ilmastonmuutoksen kokonaisvaltaisesta ymmärryksestä ja siihen nimetyistä erilaisista osaamisista. Sekä tässä kokonaisaineistossa että 7 teemottaisessa vastauksissa, niin, tai summavastauksissa 7 teemassa, niin on sama suunta. Eli nämä 4 osaamista täällä ylinnä kuvassa ovat sellaisia, että isohko osa vastaajista arvioi, että osaamisia ei ole vielä lainkaan koulutuksessa. Eli tämä kriisin kestävyys, ilmastonmuutos, vaikutusten arviointi, ilmastotunteet ja tulevaisuusajattelu. Ja kun tarkastellaan näitä koulutusasteittaisia arvioita, niin vastaukset jakautuu, kuten niin kuin tuossa edellisessäkin teemassa, eri koulutusasteiden välillä, mutta painopisteitä on löydettävissä. Ja varhaiskasvatukseen ja perusopetukseen enemmistö vastaajista näkisi, että tarvittaisiin asennekasvatusta ja yleistä ja oikeaa tietoa ilmastonmuutoksessa. Ja, mutta tätä osaamista osa näkisi myös että toiselle asteelle. Ja tässä yhteydessä nyt, mikä unohdin ehkä äsken jo heti sanoa, niin vastaajat joutuivat valitsemaan vain jonkun näistä 3 asteesta, eli varhaiskasvatus, perusopetus, toinen aste, johon siis kuuluvat lukio ja ammatillinen koulutus, tai korkeakoulutus, johon kuuluvat ammattikorkeakoulu ja yliopisto. Tämä selvennyksenä vielä. Toiselle asteelle enemmistö vastaajista lisäisi globaalia ajattelua, ensisijaisesti ilmastotunteiden osaamista, kriittistä ajattelua ja tulevaisuusajattelua. Mutta tässäkin näidenkin osaamisten kohdalla näkemykset jakautuu. Ilmastotunteita osa lisäisi jo koulutuspolun alkuvaiheisiin ja sitten tulevaisuusajattelu osa näki, että sitä tulisi lisätä nimenomaan korkeakoulutukseen. Ja enemmistö vastaajista lisäisi korkeakoulutukseen kriisinkestävyyttä ja ilmastonmuutosten vaikutusten arviointia, mutta sielläkin 1/3 oli sitä mieltä, että suurin tarve näille ilmasto-osaamisille olisi toisella asteella. No sitten tämän kyselyn toisen tematiikan tuloksiin. Annelle, saanko mä nopeasti keskeyttää? Mä tätä, täällä oli ainakin yksi kysymys. Markku kysyi, että onko jotain, mikä yllätti tuloksissa ja onko jotain, mitä jäi kaipaamaan tuloksissa. Niin mietin, että otettaisiko me näitä kysymyksiä tähän väliin vai mitä sanot, jos me sitten siellä lopussa vaikka käytäisiin, kun käydään vähän, kootaan tätä hanketta yhteen, niin käytäisiin siellä vaikka näitä kysymyksiä läpi. No joo, tehdään niin, koska mulla on aika monta diaa vielä ja vartti aikaa, mutta pistetään mieleen nuo Markun hyvät kysymykset. Mulla on ylhäällä, niin palataan näihin kysymyksiin sitten vaikka sitten lopussa. Ja mieti säkin, Jenna, niihin vastauksia tässä. No niin, eli näihin kyselyn toisen niin kuin tematiikan tuloksiin, eli tämä käytännön toimet ja osaaminen, missä toivottiin just näitä konkreettisia ehdotuksia, avauksia, näkökulmia. Miten tätä ilmastonmuutoksen hillinnän ja sopeutumisen osaamista tulisi viedä koulutukseen. Ja todellakin olimme valinneet eri kartoilta yhteensä 11 osaamista, ja sitten meillä oli vielä avakysymyksenä mitä muuta, ja sinnekin oli moni laittanut hyviä näkemyksiä. Ja tässä mä olen näihin seuraaviin dioihin laittanut jokaisesta näistä 11 teemasta 1 tai 2 esimerkkiä vastauksista. Ja tässä on ensimmäisenä tämä kestävät energiaratkaisut, ja siinä ehdotettuina toimenpiteinä oli muun muassa rakenteellisten ratkaisujen arviointiin liittyviä osaamisia, eri energiamuotoihin liittyvää asiaa, yleistietoa kaivattiin tästä tematiikasta koulutukseen, yksityiskohdista kokonaisuuksien ymmärtämiseen aina poliittiseen päätöksentekoon asti. Toinen tematiikka oli tämä hiilinielujen lisääminen ja siihen liittyvä osaaminen. Siellä oli myös yleisen tiedon lisääminen tässä asiassa, hiilinielujen skaalan ymmärrykseen liittyvä asiaa. Tämä hiilinielujen lisääminen ja siihen liittyvä osaaminen
tulisi huomioida tutkinnon perusteissa ja korkeakoulujen koulutusohjelmissa. Ja sitten oli näkökulmia eri sektoreille, teollisuuteen ja maatalouteen. Ja siellä oli myös ehdotus, että metsänomistajien tietoisuutta tulisi tässä asiassa lisätä. No sitten kiertotalouden ratkaisuissa toimiksi oli ehdotettu kierrätyksen asennekasvatusta perusopetukseen ja toisella asteella, systeemiajattelun taitojen kehittämistä, käytännön harjoitteita, perustiedon lisäämistä tässäkin asiassa. Ja siellä oli näkökulmia aina teollisten tuotesuunnittelun yksityiskohtiin asti. Liikennejärjestelmät teemassa oli liikkumisen muutokseen liittyvää osaamista, päästölaskelma tietoisuutta ja osaamista, kuljetuksen tehokkuuteen, lähiruokaa ja sovelluskehittämiseen liittyvää asiaa. Teolliset prosessit ja liiketoiminta teemassa, siellä oli esimerkiksi energiamuotoihin ja energiatehokkuuteen liittyviä nostoja. Tuotteiden kiinteistöjen elinkaaressa yhden vastaajan näkemys oli, että tämä teema jo selkeästi esillä jo monesta näkökulmasta. Muutoin siellä oli kokonaisuuden hallinnan osaamisesta, elinkaarisuunnittelusta, laskentametodeihin liittyvästä osaamisesta ja sitten kestävän kehityksen suunnitteluosaamisesta. Maaperä- ja vesitalousosaamisesta muistuttaisi, että osaamisen ennakointifoorumilla on ihan varmasti lähiviikkoina tulossa tämmöinen vesiosaamisen erillishankkeen raportti, jossa varmaan teillekin kiinnostavaa materiaalia löytyy. Tässä meidän kyselyssä nostettiin esille, että opiskelijoilta puuttuu perusymmärrys ja sitä tulisi saada aina vesilaitosten henkilökunnalle asti, toisin sanoen ilmastonmuutoksen tuomista riskeistä. Ja esille nostettiin esimerkiksi materiaali- ja luonnonmateriaaliosaaminen. Innovaatioiden kehittämisessä tuotiin esille näkökulmana yritysten rooli ja niiden kanssa tehtävä yhteistyö, harjoittelut, projektityöt. Ja tuotiin myös näkökulmana se, että ensisijaisesti tässä teemassa rahoitukselliset ja verotukselliset keinot on niin kuin ensisijaista. Koulutuksen keinoin voi vain luoda perusteet innovoinnille. Yhteisöjen toiminnan merkityksen ymmärtämisessä arvioitiin, että tällä hetkellä näkyy ja kuuluu tämä tematiikka vähän koulutuksessa. Ja samoin nähtiin, että tämä on vaikea teema yksilöllisyyttä korostavassa ajattelussa. Mutta sitten oli ehdotuksia rohkeudesta kokeilla, asiakkuusnäkökulman esille tuonti ja yhteistyö. Ravitsemus ja terveys- ja ravitsemusvalintojen vaikutuksissa sitä pidettiin läpileikkaavana teemana. Toisaalta nähtiin se myös erityiskysymyksenä. Tutkittua tietoa tulisi olla helpommin saatavissa. Yksilöiden valinnat ja ennaltaehkäisy on tärkeässä asemassa. Asennekasvatusta tarvitaan ja tuotiin esille lähiruokanäkökulmaa. Ja sitten tuotiin esimerkiksi yhteyttä kiinteistöihin ja rakentamiseen, mutta esimerkiksi tämän näkökulman rooli arveltiin sen olevan koulutuksessa vielä tällä hetkellä vähäinen. Ja eettiset kysymykset ja vähempään tyytyminen tuotiin esille kriittistä, eettistä ja globaalia ajattelua, uusia elämäntapoja ja kulttuurikasvatusta. Ja näissä muissa ehdotuksissa poimin tuonne loppuun alas yhden, jossa siellä nostetaan esille se, että ilmastonmuutoksen ongelmien esittelystä on siirryttävä nopeasti ratkaisuehtojen etsimiseen ja soveltamiseen eri aloilla. Sitten viimeisenä esittelen lopuksi tämän meidän hankkeen aineistoa ja tuloksia, joita tässä vaiheessa on ehditty järjestellä jonkin verran, mutta niiden analyysi jatkuu tässä syyskuussa vielä. Mutta jo nyt on niinku löydettävissä näissä sekä kartta että kyselyn kaksi tulosten aineistosta niinku sellaisia tematiikkoja, joita niinku voidaan yhdistää tiettyjen otsikoiden alle. Ja ensimmäisenä, ja pystyin tähän alustukseen 4 näistä löytämistäni koottavista teemoista
valitsemaan ja ensimmäiseksi otin tämän opettaminen ja kasvattaminen opettajien koulutus. Ilmasto-osaamisen kouluttamista tarvitaan kaikkien koulutusasteiden opettajien ja kasvattajien koulutukseen. Ja koulutussisällöissä tulisi tehdä jatkuvasti päivityksiä ja muutoksia myös nykyisiin aineistoihin, joita opetuksessa ja kasvatuksessa käytetään. Tämä asia vaatii myös opettajien asennemuutosta. Ilmastokasvatus ja eettinen kasvatus on kaiken keskiössä, alku ja juuri. Ja niin kuin yksi vastaajista toi esille, niin sen, mikä lapsena ja nuorena on oppinut, tapaa säilyä läpi elämän ja vanhana sen taitaa. Ilmasto-osaamista tulisi konkretisoida opetukseen eri oppiaineissa ja niiden yhdistelmissä ja kaikilla koulutusasteilla, aina varhaiskasvatuksesta ja yliopistoon. Ilmasto-oppimisen kriteerit tulisi saada koulutuksen järjestäjien laadunhallintajärjestelmään, ja arvelen, että tämä kommentti liittyy nimenomaan ammatillisen toisen asteen koulutukseen. Toinen tematiikka, jonka löysin, on tämä tietoa, tutkimusta ja ilmastoskenaarioita. Vastausten mukaan tarvitaan laadukasta perustietoa ilmastonmuutoksesta eri näkökulmista ja monista asioista tarvitaan vielä ihan lisää perustutkimustietoa Suomen oloissa. Ja on asioita, joita ei ole vielä tutkittu lainkaan ja riittävästi. Ja tästä voi varmaan tehdä nyt sen johtopäätöksen, että myös rahoitusta tarvitaan näihin tutkimuksiin ja tähän selvitystyöhön. Myös jatkuvan oppimisen näkökulma pitäisi tulla huomioiduksi muun muassa työelämässä olevien tarpeisiin. Ja tämä osio, johon on niin kuin tuloksia kerännyt, niin sisälsi myös ehdotuksen ilmastoskenaarioiden laadinnaksi, jotta syntyy ymmärrys siitä, mitä se voi tarkoittaa jokaisen yksilön ja ihmisen kohdalla. Ja nämä nostot, jos jostain tuntuu tutulta, niin nämä ovat teidän näkemyksiä tältä aineistosta, jotka on niin kuin järjestelty ja lajiteltu joissain tapauksissa ehkä yhdistelty kahden vastaajan näkökulmasta tai kahden vastaajan näkemykset. Ja kolmas tematiikka, luopuminen, josta seuraa muutos ja uudet arvot. Ja on voitava luopua vanhasta, jotta syntyy uutta ja pysyvä muutos, jota ilmastonmuutoksen hillintä edellyttää. Ja yhden vastauksen mukaan niin hyvinvointi olisi keskeinen mittari ja sen määrittely yhteiskunnassa ja mitä tekijöitä siihen kuuluu. Työn merkityksen uudelleen arviointia tarvitaan ja tästä seuraisi sitten ehkä rahan ja omistamisen merkityksen muutos. Ja tilalle voisi esimerkiksi tulla sosiaalisten suhteiden korostuminen ja muuta. Paikallisen ja kotimaisuuden arvostamisen oppiminen näkyy täällä aineistossa eri puolilla paljon ja sen osoittaminen käytännössä omin valinnoin. Ja kuten eräs vastaaja totesi, niin Suomessa yksin yrittämisen sijaan tulisi löytää yhdessä tekemisen eetosta. Ja osa tätä voisi olla esimerkiksi avoimen keskustelun ilmapiiri ja kyseenalaistamisen arvostaminen. Ja muita tematiikkoja, joita löysin tästä aineistosta, liittyvät osaamiseen, innovaatioihin ja soveltamiseen. Ja yksi hyvin kiintoisa teema, jota en nyt tässä ajanpuutteen vuoksi voi esittää, olisi ollut ilmastonmuutokseen ihmisenä olemisen taidot, joita selvästi täällä aineistossa on. Mutta ajattelin, että lopetan positiivisuuteen. Eli ilmastoinnostukseen ja positiivisiin keinoihin, josta meille puhuu tänään lisää vielä alan asiantuntija Panu Pihkala Helsingin yliopistosta. Mutta tästä aineistosta tosiaan nousi se, että ja kun ajatellaan lapsia ja nuoria ja tutkimustuloksia, joissa niin kuin nimenomaan nuorilla on ilmastoahdistusta, niin tästä ilmastonmuutoksesta tulisi voida myös puhua positiivisesti. Ja kuten täältä aineistosta nousee, niin ehdotetaan esimerkiksi ilmastoahdistuksen sijaan käytettäväksi termiä ilmastoinnostus, johon voisi liittyä uteliaisuus, innovointi, ratkaisujen haku. Niin kuin täällä aineistossa todetaan, niin ilmastonäkökulma liittyy ja tulisi liittyä kaikkeen tekemiseen.
ja ehdotetaan esimerkiksi tällaisten ilmastolähettiläiden nimeämistä. Ja ilmastoteema tulee nähdä osana kestävän tulevaisuuden rakentumista. Ja nyt, jos lyhyesti tässä kohtaa, kun on muutama minuutti vielä aikaa, niin katsotaan nämä hankkeen lopputulokset ja julkaisutuotteet, joita me olemme tiimissä pohtineet. Eli valmiina ovat jo ilmasto-osaamisen kartat 7 teemasta, ja kuten Jenna mainitsi, niin me olemme kirjoittamassa jo ja osasta kirjoitettukin nämä niin sanotut muutostarinat oheistuotteeksi näille kartoille, josta näkee teidän nimeämiä näitä ilmastonmuutosilmiöitä ja niihin kytkeytyviä osaamisia, eli se selittää sitä karttaa. Karttaa sitten tämä muutostarina. Sitten on tarkoitus tehdä jokaisesta 7 näistä teemasta tämmöinen tiivistelmä, johon on näitä teemakohtaisia tuloksia nostettu. Tuote olisi tämmöinen visuaalinen tiivis, keskeiset nostot ja jaettavaksi tarkoitettu. Ja tämä on syyskuun asia näiden niin kuin tuotosten tekeminen yhdessä OPH:n viestinnän kanssa. Jennan kanssa ollaan ehditty jo tehdä tämmöiset tuloskoonnit näistä kyselyn 2 tuloksista, ja se on tämmöinen kirjallinen raportointi, jos joku haluaa katsoa näitä teemakohtaisia tarkempia tuloksia ja mitä osuuksia siellä on. Ja nämä on jo valmiina, tekstiilistä stilisointia ne tosi vielä vaatii. Sitten ajatus on, että näitä tulosten yhteenveto ja niin sanotut hankkeen suositukset koottaisin yhteen. Nämä on asioita, joita mä tuossa viimeisenä esittelin. Ja lisäksi sitten ilmastotunteita on tässä hankkeessa tosiaan tämän tilaisuudessa kuultavan luennon lisäksi niin ajatus siitä, että kokoaisin sitten, ja olen aloittanutkin sen työn ja saanut jo Panu Pihkalan lupautumaan siihen asiantuntijaksi, ja siitä tällainen tietynlainen koonti, jossa on peruskäsitteitä ja nostoja tästä hankkeen aineistosta ja myöskin mahdolliseksi avuksi opetukseen ja tuoreita julkaisuja. Tämmöinen pienimuotoinen asian esille nostaminen tämän hankkeen yhteydessä. Mutta nyt kello on 15:00 ja olemme aikataulussa ja siirrymme ohjelmassa eteenpäin. Pahoittelut pienestä viipeestä. Ja seuraavana meillä on vuorossa tämän tilaisuuden asiantuntija-alustukset. Ja ensimmäisenä teemana meillä on vähähiiliset tiekartat 2031. Ja meillä oli toive, että tätä hanketta voitaisiin kytkeä myös muihin valtionhallinnossa oleviin hankkeisiin, tai kuten tässä tapauksessa valtioneuvoston työhön, tiekarttatyöhön, ja me ollaan saatu 2 alustajaa tästä teemasta. Ensimmäisenä johtava asiantuntija Jyrki Alkio työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ole hyvä. Kiitoksia ja iltapäivää kaikille. Mä katson nyt näköjään lukee, että mä en pysty jakamaan esitystä, eli pitäisi varmaan antaa mulle valtuudet siihen ihan ensiksi. Hetkinen, joo. Ootahan onnistuu varmastikin. No niin, nyt pitäisi onnistua. Hyvä, kiitoksia. Jos ei onnistu, niin huikkaa, niin mä voin kyllä laittaa sit sen esityksen pyörimään. Joo, no näkyykö jotain? Parhaillaan lataa. Kyllä näkyy, kiitos. Yes. Hyvä. Joo, okei. Eli iltapäivää, Jyrki Alkio TEMistä. Eli mä oon siellä innovaatiot yritysrahastusosastolla. Mä oon semmoisen kiertotalous- ja hiilineutraalisuustiimin vetäjä. Olin mukana kollegoideni, energiaosaston kollegoiden kanssa koordinoimassa tätä vähähiiliset tiekartat kokonaisuutta, joka on siis hallitusohjelmaan kirjattu. Nyt mä vielä varmistan, että mä saan tämän mennä eteenpäin. Tämä esityksen ilmeisesti siellä myös screenillä vaihtui sivu. Eli tämä oli siis hallitusohjelmassa kirjattu tavoite tähän hiilineutraali 2035 Suomi-kokonaisuuteen tai tavoitteeseen liittyen. Kirjattiin, että yhteistyössä alan toimijoiden kanssa tehdään toimialakohtaiset vähähiilisyyden tiekartat. Ja
sitten tämä on mukana, täällä on linkitys myöskin vielä tuonne kansainvälisen kasvun ohjelmaan. Tämä työ tuli ainakin meille, niin kun tuli hallitusohjelmaan pikkusen yllätyksen, eli me lähdettiin sitten selvittämään, että mistä tässä oikeasti oli kysymys. Ja kävi ilmi, että muutamat toimialat oli kyllä jo niin kuin etukäteen tätä työtä valmisteluja pohjustanut, mutta sitten me vielä otettiin niin kuin laajempi tulokulma ja houkuteltiin mukaan useita muitakin toimialoja. Eli tämä valmistelu tapahtui toimialalähtökohtaisesti ja se koko tekotapa poikkesi tämmöisestä tyypillisestä valtionhallinnan työskentelytavasta, eli se ei, me ei perustettu työryhmää ja koottu sinne eri tahojen edustajia, vaan tämä oli tämmöinen bottom-up-tyyli ja tekotapa, eli nämä toimialajärjestöt itse lähti organisoimaan tätä tekemistä. Meidän rooli oli koordinoida ja katsoa, että siellä niin kuin otetaan samantyyppiset lähtöoletukset ja muuta vastaavaa. Ja nämä toimialajärjestöt käytännössä palkkas itse tähän työhön tällaisen konsultin, joka vei sitä heidän työtä eteenpäin ja saattoi sitä sitten kirjalliseen muotoon. Eli haluttiin kunnianhimoisia tiekarttoja ja siitä huolimatta niiden piti olla realistisia, eli toteuttamiskelpoisia. Ja tässä siis TEM toimi kokonaisuuden koordinaattorina, mutta sitten siellä oli myöskin, kun oli tiettyjen alojen esimerkiksi elintarvikkeet ja maatalouteen liittyen, niin maa- ja metsätalousministeriö oli siinä niiden osalta sitten se ministeriö, joka oli se niin kuin vetovastuussa. Ja kaiken kaikkiaan siis työn alla on ollut 13 toimialan tiekartat, niistä oikeastaan lähes kaikki on valmiit. Taisi olla, että tänään oli yhden tiekartan julkistaminen. Ja deadline oli tuossa kesäkuussa, me järjestettiin kesäkuun alkupuolella alkuperäisen suunnitelman mukaisesti sellainen päätöstilaisuus. Tosin se oli verkkotilaisuus, eikä fyysisesti. Fyysisesti ei oltu koolla, mutta se nyt oli tämmöinen realiteetti, joka piti tässä koronatilanteessa ottaa huomioon. Korona vaikutti tähän tekemiseen, vaikeutti sitä, mutta hieno juttu kuitenkin, että se ei viivästyttänyt aikatauluja. Me saatiin koko tämä työ vietyä maaliin ja nämä toimialajärjestöt sai tämän työn vietyä maaliin siinä alkuperäisessä aikataulussa. Pyrittiin nopeaseen tekemiseen, siis tässä kaiken kaikkiaan oli aikaa koko prosessiin vuosi ja jotkut toimialat lähti liikkeelle viime syksynä, niin se on käytännössä mennyt 9 kuukaudessa, jollei alle sen. Mutta haluttiin tätä viedä nopeasti eteenpäin, että tätä pystytään sitten näitä tuloksia hyödyntämään taas sitten erilaisissa jatkovalmistelutöissä. Tässä on nyt ne toimialat, jotka tämän tiekarttansa laati. Ja siinä alkuvaiheessa oli nämä 4 suurta toimialaa, kemianteollisuus, metsäteollisuus, teknologiateollisuus ja energiateollisuus, oli ne, jotka oli ensimmäisenä liikkeellä. Ja heillä oli oikeastaan jo aika pitkälti suunnitelmat valmiina siinä vaiheessa, kun me ruvettiin käymään sitä keskustelua, että tämän tyyppistä työtä pitäisi lähteä tekemään. Kemianteollisuushan on vuosi sitten julkaissut sellaisen Kemia 2045, semmoisen oman niin kuin tavoiteohjelmansa. Mutta heilläkään vielä tiekarttaa sinänsä ollut valmis, että miten tämmöiseen hiilineutraalisuuteen päästään. Tämä työ eteni oikeastaan vähän niin kuin kahdessa tiimissä, eli nämä suuret toimialat oli sellainen oma ryhmänsä, jonka kanssa me oltiin sitten taas pidettiin erilaisia koordinaatiopalavereja. Ja sitten kuten näkyy, niin tässä on kattava lista muitakin toimialoja. Täällä on siis kauppaa ja elintarviketeollisuutta. Sahateollisuus muun muassa halusi tehdä oma tiekarttansa, samoin matkailu- ja ravintolapalvelut ja Suomen tekstiili ja muoti. Eli kaiken kaikkiaan tämä henki oli minun mielestä aivan poikkeuksellisen semmoinen positiivinen ja innostunut. Täällä oli niin kuin halua tarttua tähän aiheeseen. Tässä ei ollut kyse siitä, että tässä olisi muutosvastarintaa, että on pakko tehdä tai että tämä on niin kuin uhkakuva, että miten tässä nyt torpataan tämmöisiä
ilmastonmuutokseen tai hiilineutraalisuuden tuomia vaatimuksia, vaan päinvastoin se oli se näkökulma, että miten me voimme olla tätä työtä tekemässä ja miten me nähdään siinä myöskin sitten tulevaisuuden mahdollisuuksia. Eli siltä osin tämä oli kyllä niin kuin tämä perusviritys tässä tekemisessä oli niin kuin erittäin positiivinen. Varmaan sen takia se, että tiekarttatyö oli ainakin meidän näkökulmasta myöskin tosi mukavaa työtä ja oikein hyvin onnistunutta työtä. Tässä oli näiden 13 toimialan lisäksi, oli siis bioenergiayhdistys teki oman tiekarttansa ja sitten SAK toi esiin tämmöisen reilun siirtymän ja niin kuin kantoi huolta tästä, että mitä tämä tarkoittaa niin kuin työntekijöiden näkökulmasta. Tämähän oli siis, tämä työhän oli niin kuin työnantaja järjestöjen tekemättä. Tässä ei ollut sellaista niin kuin laajakantaista kaikki osallistuvat tyyppistä tekemistä, vaan koska aikataulu oli tiukka, niin lähdettiin liikkeelle siitä, että toimialajärjestöt laatii niin kuin omista lähtökohdistaan nämä tiekartat. Ja SAK ja muutkin niin kuin työntekijäjärjestöt kyllä oli tässä mukana ja olivat kartalla tässä tekemisessä, mutta ainoastaan SAK tuotti sitten tällaisen oman paperin tähän aiheeseen liittyen. Lähtökohdat on, kuten tämän slaidin alakulmasta näkyy, niin tämä on niin kuin tosi vanha slaidi, mutta että tässä on siis kirjattu sitä ajattelua, tämä kuvasta oikeastaan sitä ajattelua, että mistä lähdettiin liikkeelle silloin. Eli kun tämä Suomi, hiilineutraali Suomi 2035 taitaa olla, ainakin vuosi sitten oli ehkä maailman kunnianhimoisin tai vähintäänkin maailman kunnianhimoisimpiin tavoitteisiin kuuluva päämäärä. Ja se tunnistettiin, että se muutos, mikä kaiken kaikkiaan tämmöiseen tavoitteeseen liittyy, niin se muutos on järkyttävän suuri ja järisyttävän suuri. Ja tunnistettiin pitää tähän toimenpiteitä, joiden kokoluokka on iso ja myöskin se hintalappu on todella suuri. Ja yksi keskeinen ymmärrys varmaan siinä ihan alkuvaiheessa oli jo se, että tässä puhutaan niin kuin erilaisten teollisten prosessien sähköistämisestä ja sähkön käytön ja kysynnän merkittävästä lisääntymisestä. Ja silloinhan tietenkin se, että sähkötuotanto on päästötöntä, niin se vaikuttaa sitten merkittävästi siihen, että miten tätä teollisuutta voidaan ja näitä toimialoja ja niiden tekemistä voidaan vähähiilistää. Ja yksi näkökulma, joka tässä koko ajan tässä työssä oli mukana, oli se, että ei tavoitella pelkästään päästövähenemiä Suomessa. Totta kai se on yksi keskeinen lähtökohta, mutta sitten tunnistetaan myöskin, että jos me löydetään tämmöisiä hyviä ratkaisuja, niin me pystytään moninkertaistamaan se vaikutus, se niin kuin päästövähennyspotentiaali, jos me tehdään tästä, jos suomalaiset yritykset lähtee tarjoamaan näitä ratkaisuja maailmalla. Sitten tässä oli se työn alkuvaiheessa se tavoite, että mitä me niistä sisällöistä toivoimme. Eli ensiksikin haluttiin niin kuin ne arviot eri toimialojen päästöjen vähenemistä näillä, tuossa nyt kirjattuna 4 vuotta, mutta ennen kaikkea niin kuin ne keskeiset vuodet oli se hallituksen hiilineutraalisuustavoite vuosi 2035 ja sitten toi pisin aikaikkuna 2050. Ja siellä nämä järjestöt näissä tiekartoissaan teki 2 ja jotkut teki 3 erilaista skenaariota. Sitten siinä käytiin läpi tätä energian tarvetta ja sitten pyrittiin hakemaan niitä kustannuksia, mutta se oli kyllä ehkä vaikea. Ja ehkä siltä osin ei olla vielä kyllä päästy maaliin asti. No sitten pyydettiin ja toivottiin näitä konkreettisia ratkaisuja, että minkälaisia teknologisia ratkaisuja tarvitaan, mitä pitää tehdä. Ja pyydettiin saamaan aikataulutukset ja ymmärrys sitten ilmastovaikutuksista, myöskin kustannuksista, työllisyysvaikutuksista. Ja haettiin sellaisia selkeitä teknologiaesimerkkejä ja yritysesimerkkejä ja sitten pyrittiin ja toivottiin, että niiden kädenjälki myös olisi ymmärrettävissä. Ja sitten tästä vientipotentiaalista puhutaan.
me haluttiin, että sieltä niin kuin siis, sanot, yrityskentästä, sieltä suunnasta tulisi niin kuin, myöskin niin kuin, esityksiä, että miten, näitä, miten julkinen toimija voisi tukea tätä siirtymää. Eli sieltä käytiin myös toimialajärjestöjen keskuudessa, käytiin keskustelua näistä ohjauskeinoista, keinoista. Ja aika paljon nousi TKI:n ohella ja sen rinnalla tämmöinen keskustelu erilaisten pilotti- ja demolaitosinvestointien eteenpäin saattamisesta. Käytiin keskustelua ja toivottiin myös keskustelua osaamistarpeista, mutta valitettavasti varsin vähän tämä teema kyllä näissä tiekartoissa tuli näkyviin. Eli kun vähän tässä on yhteydellä tuosta äskeisestä, eli mitä näitä tuloksia on tarkoitus hyödyntää, niin tuo kollegat tuolla energiaosastolla ovat jo käynnistäneet, ovat juuri käynnistäneet ilmasto- ja energiapolitiikan valmistelun. Täällä on linkitys teollisuuspolitiikkaan. Ja ehkä itse näkisin, että tällä on ainakin toistaiseksi kyllä ollut niin kuin erittäin iso vaikutus tällä tekemisen tavalla siihen, että mitä nämä toimialat itse niin kuin arvioi tekemistä ja arvioi niin kuin muutoksen tarvetta. Et se oli kiinnostavaa seurata, kun tätä työtä tehtiin, että siellä matkan varrella, niin kuin aina kun tuli uusi toimiala mukaan, niin siellä oli semmoinen samantyyppiset kysymykset käytiin läpi, eli se selkeästi tunnisti, että se oli semmoista ymmärrystä kasvo, että minkälaisia haasteita tässä on edessä, ja sitten myöskin sitä kautta lähdettiin arvioimaan, niin millä tavalla niitä ratkaisuja voitaisiin rakentaa. Et itse katson, että tämä on ollut kyllä merkittävä oppimisprosessi, joka antaa edellytyksiä mennä eteenpäin. Ja motivoimme näitä toimialoja tähän työhön muun muassa sillä ajatuksella, että nämä ehdotukset ja esiin nousevat näkemykset vaikuttavat meidän tulevien vuosien TKI-rahoituksen kohdentumiseen ja myöskin vaikuttaa sitten ihan vientiratkaisuihin. Ja sitten juuri kuten sanoin tuossa aiemmin, että tämä ilmasto- ja energiapolitiikan valmistelussa nämä tulokset otetaan huomioon. Tässä on näköjään tullut muutama puheenvuoro pyyntö, mutta vedäks tämän esityksen läpi ja käydään keskustelu sen jälkeen. Sopiiko niin? Sopii niin. Hyvä, kiitos. No sitten tämä on ilmastolampi, vai mikä tämä oli nimeltään tämä korpilampitilaisuus, mikä hallitus järjesti alkuvuodesta eli helmikuun alussa. Ja siellä nyt oli ehkä konkreettisesti kirjattu nämä hiilineutraalisuuteen vaadittavat päästövähenemät, eli siellä puhuttiin 35 miljoonasta tonnista, joista niin kuin noin puolet on jo tähän mennessä sovittuja, eli puolien osalta vielä oli toimenpiteet, mitkä oli tekemättä. Ja tässä yhteydessä teollisuuden osuudeksi, eli se teollisuuden tarvittavien päästövähenemien suuruudeksi kirjattiin tämmöinen kuin 6-8 miljoonaa tonnia. Ja nyt kun mä kävin läpi tuota tiekartta-aineistoa, niin siellä nousi esiin tällainen, että on tunnistettu yli 10 miljoonan tonnin vähennyspotentiaali. Eli periaatteessa tämä, miten sanotaan, teollisuudelle sälytetty osuus tästä päästövähenemästä on tässä tiekarttatyössä nousseiden toimenpiteiden avulla toteutettavissa. Sitten tietenkin ruvetaan puhumaan, että mikä se hintalappu on, mutta kuitenkin nähdään, että se on mahdollista. Eli tämä perusviritys, että me ei olla niin kuin mahdottoman tehtävän edessä, vaan meillä on kuitenkin, ainakin kansallisella tasolla, meillä on mahdollisuus saada nämä tavoitteet toteutettua. Ja ehkä tässä slaidissa tuo keskeinen pointti on, että 75% päästöstä tulee energiantuotannosta ja kulutuksesta, eli silloin ne toimet pitää ensisijaisesti kohdentaa sinne. Ja jos ratkaisu on sähköistäminen, niin sähkön kysyntä nousee merkittävästi sitten tulla siihen, että miten pystytään siihen haasteeseen sitten vastaamaan. Mä itse törmäsin tähän kalvoon joskus pari vuotta sitten. Tämä nyt ei varsinaisesti kuulu tähän tiekarttatyöaineistoon, mutta tuossa tuo teollisuuden osuutta, kun jäin joskus lukemaan, että puhutaan, että päästöjen pitää vähentyä nykyisestä 90%, niin se oli minusta kyllä sellainen hätkähdyttävä luku. Siis aikaikkuna nyt tuossa 2050, mutta joka tapauksessa se tarkoittaa, että nämä niin kuin ihan perustavanlaatuisesti meidän pitäisi pystyä niin kuin pistämään uusiksi se, että miten meidän tämmöinen teollisuuden
prosessit toimii. Tämä oli niitä alkuvaiheen papereita. Nyt mä en ole ihan varma, että onko nämä faktat jälkikäteen todennet paikkansa pitäviksi, mutta joka tapauksessa siis tämä konkretisoituu tämä teollisuuden päästöjen lähteet hyvin rajalliseen määrään teollisuuslaitoksiin. Eli kahden suurimman teollisuuslaitoksen päästöt muodostaa 50% koko teollisuuden päästöistä. Kaikki varmaan tietää, että tässä SAPn Raahen terästehdas on 7% Suomen hiilidioksidipäästöistä. Ja 10 suurimman laitoksen osuus teollisuuden päästöistä on 80%. Ja kuten tässä muutaman kerran sanonut, niin sähköistymisellä on se keskeinen rooli tässä prosessin muutoksessa. Eli tuolla SSAP:han suunnittelee teräksen valmistusta vetypelkistysprosessilla, ja jos se vety valmistetaan uusiutuvalla sähköllä, niin silloin se periaatteessa saadaan se teräksen valmistuskin vietyä päästöttömäksi. Ja nyt ollaan siinä prosessissa, että ollaan vetämässä yhteen näitä tiekarttatöiden johtopäätöksiä. Tässä on nyt alustava versio, ja tämä analyysityö kyllä vielä jatkuu ja menee eteenpäin. Mutta tämä on aina keskeiset havainnot, mitä meillä tällä hetkellä on. Eli tämä tiekarttojen toimeenpano vaatii merkittävästi lisää päästötöntä sähköä. Joidenkin teollisuuden alojen sähkön tarve kaksinkertaistuu. Se, niin kuin koko yhteiskunnan tasolla ei ehkä puhuta ihan sähkön tarpeen niin kuin tuplautumisesta, mutta kuitenkin 10% lisästä. Ja se tuo paineita sekä tähän niin kuin sähköinfraan, eli koko se verkko, mikä meillä tällä hetkellä on käytössä, niin ei varmaankaan pysty sitä kaikilta osin ainakaan tätä tarvetta ratkaisemaan. Kuten tuossa äsken kävi ilmi, niin yksittäisillä laitoksilla ja niihin tehtävillä investoinneilla on erittäin suuri vaikutus. Ja sitten se tarkoittaa myöskin, että kun ne investoinnit tehdään, niin sen seurauksena päästöt vähenee sitten portaittain. Mutta siitä huolimatta kaikilla näillä toimijoilla ja kaikilla näillä tiekartoilla on merkitys, ja se on myöskin näissä työssä niin kuin oli hieno huomata, että nämä toimialat otti tämän työn niin vakavasti. Yksi keskeinen havainto on se, että meillä on olemassa ne teknologiat, joilla nämä päästötavoitteet pystytään saavuttamaan. Eli ei puhuta siitä, että on jossain kaukana tulevaisuudessa häämöttäviä tekniikoita, joita ei vielä ole käytettävissä. Eli pikemminkin kyse on siitä, että miten me pystytään rakentamaan sellaisia yhtälöitä, että nämä teknologioiden käyttöönottoon motivoituu. Eli yritykset koko ajan kuitenkin miettii sitä, että milloin kannattaa investoida ja millä ehdolla kannattaa investoida. Sitten se julkisen toimijan rooli on tietenkin miettiä, että minkälaisia insentiivejä pystytään tarjoamaan, jotta me pystytään näitä investointeja nopeuttamaan tai skaalaamaan suuremmiksi. Me puhutaan tällä hetkellä paljon meidän alueella tästä sektori-integraatiosta, eli pyritään niin kuin miettimään, että miten sähköä ja lämpöä ja liikennettä pystytään tuomaan yhteen. Tämä on se kehitys, mikä tällä hetkellä on tapahtumassa. Ja puhutaan akuista energiavarastoina, puhutaan vedystä energiavarastoina. Ja sitten yksi keskeinen näkökulma on tämä kädenjälki. Siinä nähdään suuri potentiaali ja puhutaan siitä, että tällaiset ilmastoratkaisut ja niihin perustuva yritystoiminta voisi olla myöskin Suomen tulevan liiketoiminnan tai tämmöisen talouden selkäranka. Ja totta kai tämmöinen teollisuuden näkökulmasta aina esiin tuleva toive ja vaatimus, että toimintaympäristö pitää olla vakaa ja ennustettava. TKI-resurssit on riittäviä ja osaamista tarvitaan. Nämä seuraavat stepit on nyt sitten sellaisia, että tällä hetkellä on käynnistymässä tämä ilmasto- ja energiastrategian valmistelu. Ja tämä sektori-integraatiota miettivä työryhmä aloitti työnsä juuri tänään aamulla. Ja huomenna meillä on keskustelutilaisuuksia näiden toimialojen kanssa. Ja nyt käydään sitten sitä pohdintaa, että miten tämä into, joka tässä tekemisessä nyt tähän asti on ollut, niin miten se pystytään säilyttämään ja miten sitten lähdetään vielä viemään tätä ymmärrystä tuonne yritysten tasolle asti.
Eli nämä toimialat tällä hetkellä harkitsivat ja suunnittelevat näitä jatkotoimia ja käyvät läpi todennäköisesti niin kuin erilaisten sidosryhmiensä kanssa myöskin tätä dialogia. Meidän oli tarkoitus olla Suomi-areenassa tänä kesänä isosti tämän tiekarttatyön tiimoilta julki, mutta Suomi-areena nyt sattuneesta syystä jäi sitten järjestämättä. Sitten mä olen vielä linkittänyt pikkusen isompaan kontekstiin tätä tiekarttatekemistä ja Suomen vähähiilisyystavoitetta. Tuollahan komissio julkisti Green Dealin. Siellä oli paljon niitä asioita, siis isosti puhuttiin niistä asioista, mitkä meillä on ollut niin kuin Suomen tasolla esillä. Kävi varmaan niin, että kevään aikana korona joltain osin syrjäytti Green Dealin agendalta, mutta se ei suinkaan tarkoita, että se Green Dealin valmistelu olisi keskeytynyt tai pysähtynyt, päinvastoin se koko ajan siellä menee eteenpäin. Ja meillä kansallisella tasollahan koronan seurauksena tuli tämmöinen Vihriälän talouspolitiikkaraportti ja sitten Hetemäen työryhmä mietti tätä koronatilannetta. Siellä on ollut 4 työryhmää, jotka on miettinyt sitten tätä eteenpäin menoa ja yksi niistä on ollut tämmöinen vihreän kasvun työryhmä. Ja siellä on myöskin haettu näitä ajatuksia, että mitenkä tämmöisiä ilmastotavoitteitamme tukevia hankkeita ja suunnitelmia voidaan lähteä toteuttamaan. Ja sitten tällä hetkellä meidän suunnalla ainakin hallinnossa eniten käydään keskustelua tästä niin sanotusta elpymisvälineestä. Eli kun EU-tasolla kesällä päätettiin 750 miljardin euron elvytyksestä, ja siinähän noin 3 miljardia on tulossa nyt Suomeen. Ja ainakin osittain tätä rahoitusta pystytään kohdentamaan tämmöisiin ilmastotavoitteita edistäviin hankkeisiin. Ja se on niin valtava summa rahaa, että tosi tärkeää, että nyt tehdään oikeita ratkaisuja, kohdennetaan se raha järkevästi, eikä pistetä sitä sellaisiin kohteisiin, jotka ei tuota tavoiteltua tulosta. Niin tämä on se tämän syksyn sellainen keskustelu, joka meillä ministeriössä on nyt lähtemässä kiivaasti käyntiin ja muissakin ministeriöissä. Eli tässä pitää olla nämä kansalliset suunnitelmat, pitää olla lokakuun puolivälissä valmiina. Ja sitten siitä mennään eteenpäin. Tämä oli oikeastaan se mun etukäteen valmisteltu puheenvuoroni. Ja tästä teidän päivän teemaan, eli osaamiseen liittyen, niin näissä tiekartoissa asiaa otettiin yllättävänkin vähän esiin. Eli se SAK toi huolen siitä, että kun tämmöinen siirtymä tapahtuu tai muutos tapahtuu, niin siellä pitää huolta siitä, että ihmisillä on kuitenkin tarvittava osaaminen ja ihmisillä on työtä. Itselläni on se tuntuma, että tässä niin kun toimialajärjestys lähti siitä oletuksesta, että koulutusjärjestelmä kyllä seuraa muutosta tai ehkä jopa on jo muutoksen edellä niin, että se tarvittava osaaminen on saatavilla. Mä tiedän, että kemian teollisuus näistä toimialajärjestöistä on aktiivisesti käynyt tätä dialogia ja yritystasolla järjestänyt siis vuoropuhelua työntekijöiden kanssa ja käyty läpi siitä, että mitä tämmöinen siirtymä tarkoittaa, mitä se tarkoittaa myös osaamisnäkökulmasta. Mutta että sillä isolla tasolla tämä osaaminen ei ole ollut agendalla ja tähän vähähiilisen tiekarttatyön yhteydessä. Sen sijaan olin juuri tänä aamuna kiertotalousohjelman ohjausryhmän kokouksessa ja siellä on osaaminen ollut tosi isosti esillä ja jotenkin tuntuu, että siellä niin kuin intuitiivisesti tai erilaisten tahojen kanssa käytyjen keskustelujen perusteella on aika paljon samantyyppinen käsitys siitä niin kuin kiertotalouteen liittyvän koulutuksen tarjonnasta, mitä tuossa äsken, kun noita osittain pääsin seuraamaan tuota äskeistä slaidiesitystä, että mitä siellä niin kuin oli ilmastokoulutukseen tai ilmasto-opetukseen liittyen teidän kyselytutkimuksen perusteella tullut esiin. Mutta tässä oli mun osuuteni ja tosi mielelläni vastaan, jos tuo tähän liittyy jotain kysymyksiä on. Kiitoksia. Kiitos esityksestä. Tässä oli paljon perusasiaa ja siitä, että mihin tämä työ on edennyt ja mitä on vielä odotettavissa. Ja nyt tuolla oli Lauri Kurvonen OAJ:stä tehnyt pyynnön kysymykselle. Ole hyvä, Lauri.
Joo, kiitos. Mä olisin semmoista asiaa kysynyt tästä tiekarttatyöstä, kun ajattelen niin kuin pohjalähtökohtaa, niin me haetaan Suomessa näitä hiilipäästöjen alasajoa ja kuitenkin nuo monet toimialathan toimii globaalisti. Niin tekikö sitä omaa alakohtaista tiekarttaansa niin toimialakohtaisesti, jolloin tutkitaan, että kuinka paljon he voivat niin esimerkiksi omalla toimialalla vähentää hiilipäästöjä, josta sitten lohkee tällainen osuus Suomessa tapahtuvassa toiminnassa. Eli minä takia haluan kääntää näin päin, että koska että jos sitä viherpesua, että me siirretään näistä maista ulos sitä toimintaa, jossa asiaa kytätään ja viedään sellaisiin maihin, ihmisestä ei niin kytätä. Eli tämmöistä olisin kysynyt. Joo, toi on hyvä kysymys. Tässähän piti tehdä jonkin tyyppisiä rajauksia tässä tarkastelussa. Ja tässä on nyt katsottu näiden toimialojen toimia Suomessa. Eli siinä on, niin kuin, no, puhutaan tämmöisestä skouppi 1, 2 ja 3, ja se skouppi 1 on kaikkein suppein. Eli se on niin kuin se tehtaan aitojen sisäpuolella tapahtuva toiminta. Skouppi 2 on sellainen, missä otetaan huomioon myöskin se ostoenergia. Ja nämä oli ne tarkastelutasot, mitä tässä tiekarttatyössä otettiin huomioon. Eli se, että miten, niin kuin, minkälaisia päästöjä esimerkiksi liittyy niihin välituotteisiin, joita nämä yritykset ulkomailta hankkii, niin se ei ollut näissä laskelmissa mukana, koska se otetaan niin kuin oikeastaan tässä tapauksessa annettuna. Mutta totta kai Suomen tehokkain tapa niin kuin muuttua päästöttömäksi on se, että me ei valmisteta täällä yhtään mitään, vaan me ostetaan niin kuin kaikki tuotteet valmiina maailmalta, mutta se ei ehkä kuitenkaan niin kuin täällä kansantalouden näkökulmassa se, mitä me tavoitellaan, niin sen takia sitten se ei ollut tämä tulokulma tässä tekemisessä. Kiitoksia. Ja tuolla Maiju Korhonen toteaa, että energiateollisuuden vähähiilisyystiekartassa on osaamisesta osionsa, eli siellä löytyy osaamisesta sitten tietoja tai näkemyksiä. Hyvä, mä kävin eilen just tuon teknologian ja kemian läpi ja sitten meillä on sellainen yhteenveto tehty, niin niissä nyt ei valitettavasti tätä aihetta ollut, mutta tosi hyvä, jos energiateollisuudessa se on. Hyvä, kiitoksia. Ja jatketaan tässä samassa teemassa ja meillä on nyt seuraavaksi vuodossa meidän teemahankkeen jäsen ja kutsuttu asiantuntija, neuvotteleva virkamies Hanna Mattila maatalous- ja metsäministeriöstä, ja hän pitää puheenvuoron tästä heidän ministeriön näkökulmasta seuraavaksi. Kiitos. Kiitoksia, kiitos kutsusta. Kysyn nyt ensin, että oliko mulla kuinka paljon aikaa? Kyllä, tässä semmoinen 15-20 minuuttia varmaan on, että me voidaan sitten sieltä loppupäästä. Selvä, hyvä. Jos nyt tuolta noin, no niin, näkyykös kaikille? Kyllä näkyy. Joo, hyvä. No niin, eli mä olen siis tuolla maatalousministeriössä ruokaosastolla. Ja koordinoin näitä niin kuin ilmastoon liittyviä hallitusohjelmakokonaisuuksia. Ja kerron teille nyt tästä erityisesti niin kuin kestävän ruokajärjestelmään liittyvästä, joista sitten osansa tekee nämä tiekartat, mitä ruokatoimiala tekee. Ja sitten meillä on näitä muita hallitusohjelmakokonaisuuksia, niin yritän tavallaan tätä, että on toimialat, jotka tekee asioita ja sitten myös näitä niin kuin muita hallitusohjelmahankkeita, jotka sitten me yritetään tiiviisti katsoa, että kaikki pelataan yhteistyössä samaan maaliin. Ja tässä mä oon nyt kasannut, näette tämmöisen aika pitkän listan erilaisia hankkeita ja ohjelmia, joita sitten on hallitusohjelmassa olemassa ja näitä sitten edistetään, ja nämä tietystikin liittyy hyvin paljon toinen toisiinsa. Mutta tässä esityksessä, mitä mä teille tänään puhun, mä kerron erityisesti näistä kolmesta boldatusta, eli toimialojen vähähiilitiekartat, joista siis Jyrki toki kertoi tästä kokonaisuudesta, mutta mä kerron tästä ruoka-alan erityisesti, mitä siellä ollaan tehty ja tekemässä. Ja sitten mä kerron tästä maankäyttösektorin ilmastotoimenpidekokonaisuudesta ja ilmastoruokaohjelmasta. Ja lähdetään nyt näistä tiekartoista liikkeelle.
Eli ketkä siellä nyt sitten erityisesti nähdään niin ruoka-alaan liittyen, niin siellä on se MTK ja SSN ilmastotiekartta, mikä Jyrki mainitsikin toki, ja sitten nämä muut, Elintarviketeollisuusliitto, joka on valmistumassa, ja Kaupan liitto ja matkailu- ja ravintola-ala. Ja me ollaan tässä tiiviisti kevään aikana tavattu ja kerrottu, mikä on tai miten tämä työ edistyy, koska jokainen heistä toki on tehnyt sitä itsenäisesti, mutta vähän katsottu niitä synergioita. Ja sitten meillä oli erityisesti tämmöinen yhteinen webinaari aiheesta oikeudenmukainen siirtymä. Ja tuossa on linkki siitä tehtyyn blogiin. Saatte nämä esitykset myöhemmin, niin voitte tutustua siihen tarkemmin. Tässä oli ajatuksena se, että tässä niin kuin ilmastopolitiikassa tämä reiluus ja oikeudenmukaisuus on semmoinen termi, mikä nyt sitten aina siellä täällä vilahtelee, ja toisaalta sitten tässä niin kuin EU-politiikassakin puhutaan näistä Just Transition Fundeista sun muista. Ja jotenkin se on vähän vielä hahmottumatta, että mitä kaikkea se voisi olla. Niin me haluttiin sitä vähän kuopasta, ja sitten yhdessä on tämmöinen Just Food STN-hanke, joka sitä myös pohtii, niin he sitten fasilitoi meille, ne oli ministeriöitä ja sitten nämä toimialat, niin työpaja, jossa vähän pohdittiin, että mitä se kullakin alalla ja toimijoilla, mitä se erityisesti voisi tarkoittaa. Mutta tämä on tietysti semmoinen pitkä työ, että tätä sitten kyllä varmasti kannattaa jatkaa. Ja sitten me ollaan pitämässä tästä, jos haluatte saada tulla kuulemaan, niin ollaan pitämässä myös yhteinen webinaari näiden toimialojen kanssa 7.10. aamupäivästä. Ja siinä on just tarkoitus katsoa se, että mitä siellä tiekartoissa on, silloin kaikki ovat valmistuneet tiekartat, ja sitten toisaalta katsoa myös, että mitä muita näitä hallitusohjelmahankkeita on käynnissä, ja miten ne toimii, mitkä synergiat niillä on, ja toisaalta onko siellä jotain käppejä välissä, että sekin on aika tärkeä katsoa, että ettei siellä sitten ole jotain semmoista väliinputoaja osiota, joka on kaikki ajatelleet, että toinen varmaan hoitaa, mutta sitten se on jäänytkin sitten vähän katveeseen, niin myös katsotaan tämmöisiä. Ja painopiste tietysti siinä, että miten nyt näitä tiekarttoja, jotka nyt ollaan saatu tehtyä, aika huikea asia sinänsä, että tänä keväänä näin poikkeusolosuhteissa monille niin kuitenkin tosiaan aikataulussa saatiin tehtyä, niin miten näitä sitten hyödynnetään, niin se on tarkoitus tässä webinaarissa katsoa, niin tervetuloa silloin kuulolle. No sitten mä vähän katsoin just näitä osaamista ja koulutusta, mikä siellä tiekartoissa oli, niin siellä jonkun verran sitä oli. Ja tietysti painopistehän nyt oli niin kuin Jyrkikin totesi, niin tässä niin kuin, oman toiminnan päästöjen vähentämisessä. Mut esimerkiksi Kaupan liitolla siellä oli paljon tätä. Niin kuin itse asiassa siinä valmistelussa sitten TEMkin korosti, että tätä niin kuin kädenjälkeä kannattaisi myös pohtia. Niin tästä niin kuin kädenjälkinäkökulmasta siellä Kaupan liitolla oli jonkun verran sitä analyysiä, musta aika hyvin kyllä laitettu just esimerkiksi tämä, että jokaisesta kaupan ammattilaisesta oman työnsä ilmasto-osaaja. Ja sitten toisaalta taas tässä MTK ja SLC:n ilmastotiekartassa, niin siellä oli myös musta aika hyvin niitä osaamistarpeita kartoitettu ja ylipäänsä tunnistettu se, että tarvitaan valtavasti uutta osaamista. Ja nimenomaan itse asiassa tämmöinen niin kuin liikkeen johdollinen osaaminen yhdistettynä sitten tähän niin kuin, no, energia-, ravinne- ja hiiliviljelyyn, että tavallaan, että nythän meillä on aika paljon, kun on puhuttu vaikka maatalouden huonosta kannattavuudesta ja sitten toisaalta taas näistä niin kuin ympäristöasioista ja päästöjen vähentämisestä, niin nehän on vähän olleet niin kuin eri pöydissä tavallaan, niin oikeastaan nyt musta hyvin tässä tiekartassakin oli sitten tunnistettu se, että niin kuin osaamista näihin kumpaankin ja nimenomaan niin kuin yhdistettynä, niin tätä olisi tärkeää saada. Ja kyllähän se sitten tietysti tässä tuottajajärjestöjen tiekartassa, niin
Siellä nousi nämä turvemaiden ilmastoälykäs käyttö ja ylipäänsä maaperän hiilivarastojen lisääminen ja sitten niin kuin energiakysymykset, biokaasun tuottaminen ja aurinkoenergia. Niin tämmöisiä siellä sitten oli huomioita, mutta musta on kyllä ehdottomasti semmoinen, mitä sit varmaan tässä tiekarttaprosessissa pitää miettiä uudestaan ja tarkkaan, ja ehdottomasti sit, kun tässä teidän hankkeessa on tätä mietitty, niin näitä niin kuin katsoo yhteen, että millä tavalla nyt sitten toimialoissa ja jokainen voisi sitten tätä osaamista ja koulutusta näihin teemoihin sitten lisätä. No sitten mitä tosiaan näistä tiekartoista tähän näihin muihin hallitusohjelmakirjauksiin ollaan maa- ja metsätalousministeriön vetovastuulla valmistelemassa tämmöistä ilmastoruokaohjelmaa. Ja siinä on ajatuksena nimenomaan se, että tämä on tämmöinen sateenvarjo reilulle siirtymälle kestävään ruokajärjestelmään, että todettiin se, että meillähän on jonkun verran ministeriössäkin ollaan tehty maatalouden ilmasto-ohjelmaa tässä viime vuosina ja on erilaisia strategioita, mutta ehkä sitten vielä mitä tarvitaan, niin sitä ihan konkreettista toimintaa ja ehkä just sitä, että tiedetään, että eri puolilla Suomea eri toimijat ovat tekemässä jo kestävään ruokajärjestelmään liittyviä hyviä asioita, niin millä tavalla me saatetaan heitä yhteen ja tai millä tavalla sitten ministeriö voi olla auttamassa jotakin hyvää asiaa eteenpäin. Ja sitten toisaalta tämä, niin kuin mitä Jyrkikin mainitsi sieltä EU Green Dealista, siellä on pellolta pöytään strategia ja biodiversiteettistrategia, jotka sitten omalta osaltaan tätä niin kuin kokonaisuutta sitten varmasti tuuppaavat eteenpäin. Ja ajatuksena se, että vaikka tässä tietysti otsikossa on tämä ilmastoruoka, mutta että meidän lähtökohta on tämä niin kuin kokonaiskestävyyden parantaminen. Että siinä tulee muitakin kuin ilmasto, esimerkiksi just tämä biodiversiteetti tai sitten sosiaaliset ja taloudelliset näkökulmat, että se on tämmöinen kokonaiskestävä. Ja oikeastaan se, mitä sitten tietysti kun hallitusohjelmassa ylipäänsä, siellähän on vahva ilmastopainotus ja sitten toisaalta taas vahva luonnon monimuotoisuuspainotus, niin ehkä niin kuin näiden kahden työn lähentämistä, mikä sitten ajattelisin, että varmaan näissä, niin kuin näissä vähähiilitiekartoissakin, niin varmaan tulevina vuosina niin se ilmaston, tämä niin kuin luonnon monimuotoisuuden merkitys ja siihen liittyvät ratkaisut, niin se aihe tulee kasvamaan ja sitten toisaalta se, että se pitää niin kuin tuoda siihen ilmastotyön rinnalle ja katsoa, että mitkä on ne synergiat ja toisaalta siellä varmasti on myös semmoisia, jotka tai että ei aina sitten yhdellä ratkaisulla voidaan pahentaa toista ja toista parantaa. Että katsoo nimenomaan, että ei näin tapahtuisi, niin se olisi tärkeää. No, tässä on meidän visio tästä ilmastoruokaohjelman tulevaisuuden ruokajärjestelmästä. Ja nimenomaan just tässä on se, niin kuin se kulutuspää, että mitä sieltä lautaselta tulevaisuudessa löytyisi, enemmän kala- ja kasvikunnan tuotteita, kohtuudella liha- ja maitotuotteita. Ja tässä sitten oikeastaan tietysti, mitä tuossa alustuksessa Hannele totesi yhteenvetona tästä terveydestä ja ravitsemuksesta, mä kans uskon ja toivon, että se on semmoinen asia, mikä tulee nousemaan. Ja sitten tietysti tässä niin kuin tulevaisuuden ruokalautasen näkökulmasta niin ollaan siinä onnellisessa tilanteessa, että kerrankin jotkut tavoitteet ei ole ristiriitaisia, vaan terveys ja ekologiset näkökulmat, niin siinä on hyvin paljon samaa. Ja sitten tietysti ruokahävikki ja sitten tämä niin kuin maaperän hyvinvointi ja ravinteiden kierrätys on semmoiset keskeiset, mitkä sitten siinä tulevaisuuden ruokalautasessa me nähdään, että tulee näkymään vahvemmin. No miten meillä tämä homma on edennyt? Ensinnäkin siis tietoa tarvitaan ja tarvitaan paljon tekemistä ja viestintää, verkottamista.
Ja mitä me ollaan tähän mennessä tehty, niin me ollaan keväällä käynnistetty, niin on ensinnäkin siis jo käynnistetty tämmöiset ruoka-aiheiset keskustelut ympäri Suomea. Siinä on ollut ajatuksena se, että ruokahan on hyvin tämmöinen, tulee monta kertaa päivässä hyvin lähelle ihmisten arkea ja siinä on paljon, siihen liittyy paljon erilaisia arvostuksia ja tunteita ja ajatuksia. Ja oikeastaan meidän pitäisi enemmän saada tietoa siitä, että minkälaisia tunteita niihin liittyy ja nimenomaan vaikka just ruokamuutoksiin, että mikä siinä ehkä mietityttää tai jännittää tai kiinnostaa. Että oikeastaan mikä paljon sitten niin kuin ilmastopolitiikassa usein puhutaan aina näistä teknologisista mahdollisuuksista tai päästövähennyskustannuskäyristä, mutta mikä sitten mun mielestä vähemmän me oikeastaan vielä tiedetään siitä, että miten se ihminen käyttäytyy ja miten me saadaan tuupattua eri ihmisiä tai ryhmiä näihin kestäviin valintoihin. Ja siinä sitten tietysti niin kuin tämä koulutus ja osaaminen nyt on yhtenä, mutta just ehkä vielä sen niin kuin sinne tunnetasolle pitäisi päästä. Niin me ollaan tämmöisiä kestävän ruoan keskusteluja tosiaan pidetty nyt neljällä paikkakunnalla, Kemijärvellä, Raaseporissa ja niin poispäin, ja ensi viikolla taas jatketaan. Ja näistä saadaan ensinnäkin siis, ne on ollut tosi mahtavia keskusteluja, ja siinä nähdään, että se, että usein mediassa esitetään ruokateema jotenkin kauhean vastakkainasettelun kautta, niin sitten kun me mennään näihin keskusteluihin, niin nämähän on tosi lämminhenkisiä ja mukavia ja rakentavia, ei ollenkaan näytä siltä, mitä sitten tuolla niin kuin iltapäivälehtien otsikoissa välillä keskustellaan, niin tätä oikeastaan haluttaisiin myös tuoda enemmän esiin. Ja nyt sitten mietitään, että millä tavalla pystytään näitä keskusteluja hyödyntämään. Ja se, mikä kevään keskusteluissa tuli esiin, niin se, että ihmisiä oikeastaan se terveys on semmoinen yksi aika semmoisia ensimmäisiä asioita, joka saa muuttamaan ruokavalioitaan, niin tavallaan se on semmoinen, mikä niistä ehkä huomiona. No sitten meillä on ollut hankehaku, tai on siis itse asiassa, onko se nyt huomenna viimeistä päivää vielä auki tämmöinen ensimmäinen hankehaku, katsotaan, että avautuuko muita vielä. Mutta mitä meillä siinä hankehaussa oli ilmastoruokaohjelmaan liittyen painopisteenä? Me ollaan käynnistämässä tämmöinen vastuulliset ruokapalvelut -kehitysohjelma, ja nyt me tässä haussa haetaan tälle ohjelmalle toteuttajaa. Sitten seuraavassa vaiheessa me etsitään noin 10 ruokapalvelua erityyppisiä ympäri Suomea mukaan tähän ohjelmaan, jossa heidän omista lähtökohdistaan he saa siihen tukea ja sparrausta ja toisaalta sit hyviä käytäntöjä muilta, ja he pystyvät omaa hyvää tekemistään sitten jakamaan muille. On nähty, että tämä ruokapalvelut on kuitenkin aika keskeinen Suomessa varsinkin semmoinen paikka, vaikuttamisen paikka, niin sen takia halutaan tähän panostaa, ja nimenomaan vastuullisuus laajasti katsottuna, että siihen liittyy tietysti hyvin monia näkökulmia ja ehkä just myös tämmöistä niin kuin asiakkaiden osallistamista ja sitten ruokapalveluhenkilökunnan, että se itse pääsee vaikuttamaan, niin tämmöistä kokonaisvaltaista vastuullisuutta. Sitten meillä on siellä ruokahävikin vähentämiseen liittyviä painopisteitä, ja sitten yksi tämmöinen vähän niin kuin hallinnollisempi painopiste, jossa meillä on ajatuksena se, että kun nythän meillä on näitä elintarviketarkastajia, jotka tarkastelee sitten ruoan hygienistä laatua eri näissä vaikka ruokapalveluissa, niin nyt ajatuksena se, että voisiko heidän tätä niin kuin vastuuta laajentaa katsomaan myös ruokahävikkiä ja ravitsemusasioita, niin siihen liittyvä selvitys ja pilotointi meillä on myös tarkoitus käynnistää. No sitten ilmastoruokaohjelmasta hypätään hieman sinne pellon suuntaan. Meillä on myös käynnissä tämmöinen iso kokonaisuus, maankäyttösektorin ilmastotoimenpide, ilmastoratkaisut, ilmastosuunnitelma, miksi sitä nyt sanotaankaan, rakkaalla lapsella monta nimeä. Ja siinä sitten puhutaan ilmastokestävästä maataloudesta, ilmastokestävästä metsätaloudesta ja maankäytön muutoksista. Ja siinä on tarkoituksena sitten vähentää näitä maankäytön ja maankäytön muutosten päästöjä ja ylläpitää ja vahvistaa maaperän ja puuston hiilinieluja ja varastoja. Ja siihen liittyen tuossa hyvä, kun oli tätä koontia tästä
teidän hankkeesta, niin siinä sitten, siinähän todettiin just, että sitä niin kuin tutkimusta maankäyttöön liittyen tarvitaan paljon, ja juuri sitä meillä tässä onkin tulossa. Meillä on ihan oma tutkimusohjelmansa alkamassa, ja siitä varmaankin hankehakuja käynnistyy loppuvuodesta. Ja sitten meillä on ihan oma tieto-ohjelma, jossa katsotaan ihan esimerkiksi näiden viranomaisaineistojen parempaa hyödyntämistä ja niin poispäin. Ja sitten just kun Hannele totesit myös tästä, että miten esimerkiksi niin kuin metsätalouden toimijoille uusinta tietoa sitten voidaan saattaa, niin meillä on muun muassa tämmöinen Suometsäosaaja-hanke, joka on alkanut. Meillä on jonkin verran hankkeita jo alkanut, mutta sitten lisää varmasti tulee alkamaan. Ja no tässä sitten vielä näistä tavoitteista tosiaan. Tämähän nyt on tämä meidän yleinen tavoite, hiilineutraali 2035. Ja siinä sitten tämä erityisesti tämän maankäyttösektorin kokonaisuuden tavoitteena on sitten vähentää päästöjä 3 miljoonaa CO2-ekvivalenttitonnia vuoteen 2035 mennessä. Ja tämän mä taisinkin jo sanoa, ja just tämä niin kuin katsotaan. Tässä meillä me ollaan nyt valmisteltu tätä pitkään, ja vielä on paljon asioita, jota sitten pitää vielä miettiä yhteen, mutta just tämä niin kuin poikkileikkaavuus, että meillä on tätä tutkimusta, kehitystä ja innovaatiossa tulossa. Ja sitten toisaalta me mietitään näitä kannustejärjestelmiä, että esimerkiksi eilen meidän tiedote julkaistiin, kun on alkamassa tämmöinen hiilikompensaatioihin liittyvä selvitys, että katsotaan, että näitäkin, miten tämä hiilimarkkinat kehittyy, mitä on jo olemassa tuotteita markkinoilla, ja toisaalta onko siinä jotain tarvetta, että valtio sitä, tai onko näissä niin kuin vapaaehtoisissa hiilimarkkinoissa, että onko siinä valtiolla jonkinlaista roolia tai pitäisikö olla. Niin tämmöinen selvityshanke on juuri käynnistynyt, niin tämä on tietysti mielenkiintoinen, että millä tavalla sitten saadaan ensinnäkin just yritykset ja kunnat ja kaupungit ja sitten nämä eri toimialat ja sitten tämä valtion toiminta, että nämä kaikki niin kuin pelaa hyvin yhteen. Tässä oikeastaan oli mun, siinä on vielä linkkejä näihin meidän eri ohjelmiin, niin sieltä sitten pääsette seuraamaan ajankohtaisia asioita. Kiitoksia. Kiitos paljon alustuksesta, ja tässä oli mukava kuulla se, että miten tämän hankkeen tuloksia voitaisiin hyödyntää tässä työkarttatyössä. Ja nyt tuolla ei näytä olevan kysymyksiä, mutta jos jollain on nyt mielessä, niin nyt voisi vielä kysyä tähän väliin. Mutta jos ei ole, niin kiitoksia teille molemmille. Tämä ministeriön näkökulma oli oikein niin kuin mukava, että onnistuimme tämän saamaan teiltä molemmilta puheenvuorot tähän tilaisuuteen. Ja nyt siirrymme toisenlaiseen teemaan tässä ilmastonmuutoksessa. Nyt meille alustaa ilmastotunteista ympäristötutkija dosentti Panu Pihkala Helsingin yliopistosta. Ja ole hyvä, Panu. Kiitos. Ensin pakoinen kysymys, että kuuluuko ääneni hyvin? Kyllä kuuluu. Mainiota, ja jos viitsit laittaa mulle uudestaan, tuolta tulikin tuo esittäjä rooli takaisin. Tosiaan kun välillä jos kuva pätkii ja sitten päivittää, niin sitten se poistaa myös noita oikeuksia hetken. Terveisiä Helsingistä, Etätoista. Olen tosiaan sekä teologisessa tiedekunnassa että sitten Helsus kestävyystiedekeskuksessa tutkijana. Erityisaiheena on ympäristökysymysten niin sanotut psykososiaaliset ulottuvuudet, mitä voisi yksinkertaistaen kutsua ympäristötunnetutkimukseksi tai ympäristöahdistustutkimukseksi, mutta siinä on sitten hävisikö muilta ääni kuin minulta? Hävisi kyllä. Panu, kuuletko meitä? Sinun äänesi hävisi. Kuulen teitä kyllä hyvin. Äänen häviäminen tapahtui samaan aikaan, kun laitoin näytön jakamisen, joten sitten mä kokeilen nyt toista kautta. Selvä. Näettekö ja kuuletteko nyt minua?
se latautuu vielä. Nyt näkyy jotain. Täällä minulla näkyy, joo, no nyt näkyy, välähti kyllä se diasarja, se meni pois. Okei, näkyykö nytten? Kyllä, ja puhekin kuuluu. Hieno juttu, tästä jatketaan. Tässä on kaavio eräistä tunteista, vähän ongelmakeskeisesti, eli jos on niin sanotusti jonkinlaisessa mielen ympäristökriisissä oleva ihminen, eli jollakin tavalla ahistaa, millaisia tunteita saattaa olla taustalla. Pyytäisin sinua ihan hetken katsomaan tätä tunnelistaa ja valitsemaan sieltä yhden tunteen, mikä jostain syystä itseäsi just tällä hetkellä kiinnostaa tai puhuttelee. Jos meillä olisi enemmän aikaa ja ehkä hivenen vähemmän väkeä tai pienryhmät, niin voitaisiin näistä keskustella. Usein on näin työpajoissa tehnyt ja kollegat myöskin. Tämä on yksi mahdollinen metodi lähteä keskustelemaan tunteista. Usein tarvitaan tietysti jonkinlaista pientä johdantoa aiheeseen. On tietenkin myös selvää, että ihmisten taustat ja ala vaikuttaa. Eli joillakin aloilla on totuttu enemmän keskustelemaan tunteista. Me suomalaiset nyt ei ehkä kansainvälisesti verrattuna olla tunnettuja muutenkaan tästä osaamisesta. Monessa muussa osaamisessa olemme maineikkaita, mutta tunteista puhuminen ei meillä monesta historiallistakaan syystä ole ollut kaikista tavanomaisinta. Niin tässä on tiettyjä kynnyksiä, mutta muutosta on tapahtumassa. Sen osoittaa kaikenlainen suuri kiinnostus tunnetaitoihin, tunnekirjallisuuteen ja kasvatuksessa paljon ilmestyvä kirjallisuusaiheesta. Ala yhä vaikuttaa, mutta itsekin olen näitä tehnyt esimerkiksi elintarvikealalla ja energia-alalla. Se ei ole suinkaan mahdotonta, mutta tietysti se vaatii vähän erilaista sanottamista kuin vaikka taideopiskelijoiden keskuudessa. Tämä kaavio on tuosta mun viime syksynä ilmestyneestä tietokirjasta Mielimaassa ympäristötunteet. Tämmöinen pallopää siinä kuvassa. Ja siellä on hyvin laaja kirjo näitä erilaisia ympäristötunteita ja ilmastotunteita. Mua on pyydetty tänään puhumaan tällä otsikolla ilmastoahdistuksesta ilmastoinnostukseen ja innostuksen puolesta. Moni tuossa jo liputtikin vähän aikaisemmin tänä iltapäivällä. Nämä liittyy läheisesti yhteen. En tässä nyt ala luennoimaan ahdistustermin ja viitekehysten moninaisuudesta, mutta on aika tärkeää huomata, että ahdistus saattaa tarkoittaa joko semmoista voimakkaampaa ahdistustilaa, tai sitten se voi liittyä myös tilannekohtaiseen epävarmuuden tunteeseen, joka aikaansaa meissä virittyneisyyttä. Ja tämä virittyneisyys, niin se voi olla myös innostuneesti latautunutta. Esimerkiksi englanninkielessä tämmöinen "she was anxious to start her coffee break" kuvastaa sitä, kuinka anxiety-ahdistus voi liittyä myös tämmöiseen positiivisesti innostuneesti latautuneeseen jännitykseen. Kantavana teemana tämän alan tutkimuksessa on se, että ei voida vaan valita toista, eli valitettavasti niin mukavaa kuin se olisikin, niin ei voida vaan pelkästään jättää vaikeita tunteita esimerkiksi ahdistusta taakse ja siirtyä suoraan siihen iloon ja innostukseen, vaan vaaditaan hyvin monenlaisten tunnesävyjen kohtaamista, jotta ne ilo, innostus, motivaatio, elinvoimaisuus, merkityksellisyys ja monet muut helpottavat tunteet voi voimistua. Ihmisillä on monenlaisia tunteita ilmastokysymysten suhteen, mutta ihmiset ei läheskään aina ole tietoisia omista tai toistensa tunteista. Tunteet vaikuttavat siihen, mitä kutsutaan järkeilyksi, toimintakykyyn ja hyvinvointiin. Eli kyse ei ole mistään elämän sivuasiasta, vaikka tunteisiin usein liittyy sellaisia kulttuurillisia asenteita, että ne olisivat jotenkin vähempiarvoisia kuin järki, vaan tuoreen mielitutkimuksen ja aivotutkimuksen valossa, niin ne on mukana kaikessa meidän toiminnassa, halusimme tai emme. Joten mitä tietoisemmin ja kriittisesti tietoisemmin voidaan niitä käsitellä, niin sen parempi. Ilmastotunteiden huomioimisen syitä on tässä niputtanut kolmeen otsikon alle.
Yksi, jotta ilmastokasvatuksen tavoitteet voisivat toteutua suluissa ainakin paremmin, ja nyt tarkoitan hyvin laajasti ilmastokasvatusta, eli myös esimerkiksi sitä, että miten teknisen alan opetuksessa voisi tapahtua parempi ilmastovastuullisuus ja kestävyyskysymysten tiedostaminen. Vaikeiden tunteiden kohtaaminen on tärkeää, tästä on tässä hankkeessakin jo puhuttu. Myöskin vastahakoisuuden ja turhautumisen kohtaaminen on hyvin arvokasta. Eli tiedämme, että ihmisillä on erilaisia tunteita ja asenteita näihin kysymyksiin liittyen, ja ne ei vaan mene pois sillä, että ne ohitetaan tai painotetaan sitä, että kaikkien tulisi olla innostuneita. Vaikka se on vähän haastavaa väillä, niin se, että jos yhteisöissä onnistutaan kohtaamaan ihmisten myös vastahakoisuus ja turhautuneisuus, niin siitä voi tarjoutua yllättäviä ovia eteenpäin. Se, että ihminen tulee jollakin lailla kuulluksi ja tunnistetuksi, on tärkeää. Ilon ja voimaantumisen vahvistaminen on tietysti hyvin tärkeä päämäärä. Ajatella selkeämmin on myöskin positiivinen seurausvaikutus tästä. Toiseksi, jotta stressi ja ahdistus helpottuisivat, termit ympäristöahdistus ja ilmastoahdistus on yleissanoja hyvin laajalle kirjolle erilaisia sävyjä ja ilmiöitä. Voidaan puhua myös stressistä tai distressistä esimerkiksi. Hyvinvoinnin ja toimintakyvyn lisääminen saattaa monelle tarkoittaa sitä, että se jos jossain määrin lisääntyy, vaikka nämä ihmiset eivät koekaan kovin voimakasta ilmastoahdistusta tai ympäristöahdistusta. Eli on tärkeää huomata, että kyse ei ole pelkästään näistä hyvin voimakkaista tai tiedostetuista ilmentymistä ja oireista, vaan ylipäätään nykyihmisten elämään kuuluu se, että globaalit kriisit aiheuttaa stressiä ja kuormitusta, ja sitä kautta myös tämmöiset pienemmät ja välilliset auttamiset on tärkeitä. Pitkässä juoksussa tarvitaan tunnetaitoja, jotta väki jaksaa. Kansainvälisessä tutkimuksessa tunnetaan nykyään myös termi climate burnout, ilmastobönäri, näin suomalaisittain. Eli on ihan mahdollista uuvahtaa aika pahastikin, koska aina on enemmän asioita, mitä olisi hyvä tehdä näin vakavan ongelman ja haasteen eteen. Eli semmoista tunnetaitoja ja omasta psykofyysisestä hyvinvoinnista ylläpitämistä tarvitaan myös ihan sen takia, että hyvin nohevat ja aktiivisetkin ihmiset jaksaa toimia. Resilienssi on yksi tapa sanoittaa tätä. Tunteisiin liittyen voidaan käsitteellistää vielä omana ulottuvuutenaan emotionaalinen resilienssi. Joku puhuisi affektiivisesta resilienssistä, mutta ei nyt mennä tutkimusjargoniin, eli kieleen tämän enempää. Kolmanneksi on tähän erottanut vielä erikseen eettiset ja terveydelliset syyt. Nämä nimautuvat tietysti yhteen noiden kahden muunkin kanssa, mutta tällä tarkoitan esimerkiksi sitä tänäänkin jo mainittua voimakasta ilmastoahdistusta kokevien ihmisten tukemista, jossa lapset ja nuoret on keskeisessä osassa, mutta myös aikuiset. Eli tämä, kun usein puhutaan ilmastoahdistuksesta lasten ja nuorten asiana, niin se on yhtäältä tutkimusten valossa totta, koska näissä ikäluokissa sitä esiintyy keskimääräistä enemmän, mutta on erittäin tärkeää muistaa, että tämä ei ole pelkästään sukupolvikysymys, vaan eri asteista ilmastoahdistusta kokevia ihmisiä esimerkiksi löytyy kaikista ikäluokista. Vaikkapa nykyään niin tuoreet isovanhemmat on yksi esimerkki semmoisesta elämäntilanteesta, joka usein nostaa aika voimakasta huolta ja pelkoa ja kyselyäkin siitä, että miten ne lapsenlapset pärjää tulevaisuuden ympäristö- ja ilmasto-oloissa. Tilanne. Tämä on nopeasti kasvava kansainvälinen tutkimusaihe. En ala tässä kuormittaa teitä kauhealla linkkejä lähdemäärällä. Tietoja voi halutessaan muuta kysästä. Ja myöskin tässä esityksen loppupuolella esittelen lyhyesti artikkelin nimeltä Ilmastokasvatus ja tunteet, joka löytyy vapaasti netistä Toivoa ja toimintaa -hankkeen sivuilta. Ja sieltä löytyy pitkä kirjallisuusluettelo sekä sitä keskustelua näistä lähteistä. Suomalainen tutkimus ja käytännön materiaalit on sangen edistyneitä kansainvälisesti verrattuna. Oma kantani on, että voisiko harkita, kannattaisiko näitäkin kääntää ja liittää osaksi suomalaista koulutusvientiä. Itsehän en ole tietysti tässä kovinkaan objektiivinen kommentoija tälle aiheelle, mutta ihan näin tutkijan silminkin verrattuna kansainvälisesti, niin aika hyvä on se virittyneisyys, mikä suomalaisessa tutkimuskentässä nyt on ollut viimeisen parin vuoden aikana. Taustatietoa ja tutkimusta.
tuo myös Sitran ilmastonmuutos ja tunteet kysely, joka toteutettiin kesällä 2019. Olin itse sitä aika paljon valmistelemassa yhdessä ilmastopsykologi Kirsti M. Jylhän kanssa. Sitran asiantuntijat ja Kantar TNS tietysti muokkasin ne lopulliset kysymykset. Tämä kaikki aineisto löytyy netistä. Suosittelen siihen tutustumaan. Tuossakin näkyy hyvin pienellä tuo otsikko, mutta pienellä googlaamisella se sieltä äkkiä löytyy. Siinä on kysytty paljon laajemmin ilmastonmuutokseen, tunteisiin ja käyttäytymiseen liittyviä asioita kuin mitä yleensä kyselyissä kysellään. Ja sitä kautta se mahdollistaa hyvin monien asioiden tutkimisen ja akateemisia julkaisujakin tästä on vähitellen tulossa. Esimerkiksi Kirsti M. Jylhän kanssa niitä jumppaillaan. Näitä dioja ja kaavioita en käy tässä mitenkään tarkasti läpi, mutta halusin kiinnittää huomiota tänne muutamaan asiaan. Tässä on tämmöinen dia 9 tutkimuskoosteesta, ilmastonmuutoksen herättämät tunteet ja niiden havaitseminen muissa ihmisissä. Tuossa keskellä näkyy vasemmalla tummemmalla palkki, onko havainnut näitä tunteita itsessä, ja oikealla, onko havainnut näitä tunteita muissa. Kysymyksessä oli siis vähän yli 2000 suomalaisen otos, eli aika edustava otos yli 15-vuotiaita suomalaisia. Tietenkin itse reflektiokyselyihin liittyy aina omat metodiset piirteensä myöskin. Tässä on huomattavaa, että tuo oikeanpuolimainen palkki tunteita muissa on selvästi yleensä suurempi kuin tunteita itsessä. Tähän voi olla monia syitä, mukaan lukien se, että muita on enemmän kuin itseä, jos ei ole ihan hirveän suureksi kasvanut ainakaan. Mutta kyllä tästä muutakin tutkimuksellisesti mielenkiintoista selviää. Esimerkiksi torjuminen ja kieltäminen on semmoinen, mitä 50% oli havainnut muissa, mutta vain 15% itsessä. Ja on monia tämmöisiä tunteita, mitkä on aika jollakin tavalla vaikeita, tai ehkä minä kuvallekin semmoisia, että en haluaisi myöntää näitä tuntevani. Ja voi olla, että sitten niitä nähdään enemmän toisissa kuin itsessä. Äänekkäiden ilmastokieltäjien sinnekäs olemassaolo voi tietysti myöskin vaikuttaa. Positiivista on se, että kiinnostus on hyvin vahvasti havaittua sekä itsessä että muissa. Tässä hyvin mielenkiintoinen koostedia, mitä en myöskään käy paljon läpi ja ei haittaa, jos ei ihan hirveästi näitä näe. Nämä on tämä ilmastonmuutoksen herättämät tunteet itsessä jaoteltuina sukupuolen, iän, koulutuksen, ammattiryhmän, taloudellisen tilanteen ja alueen mukaan. Tästä semmoinen yhteenveto on se, että ihmisten välillä ei ole ehkä niin paljon eroja kuin mitä moni ajattelee, mutta kyllä kuitenkin sitten eri tekijät myös merkittävästi vaikuttaa. Kuten yleensä tunnekyselyissä naiset tunnisti paljon enemmän näitä tunteita ja on aika kuvaavaa, että miehet tunnistaa sitten enemmän esimerkiksi tylsistyneisyyttä ja kyllästyneisyyttä tai torjumista ja kieltämistä. Ikä vaikuttaa paljon. Alle 30-vuotiaiden keskuudessa niin on huomattavan paljon enemmän monia ilmastotunteita, ei ihan kaikkia. Taloudellinen tilanne on myös hyvin merkittävä vaikuttaja, eli vähän tiivistäen, kärjistäen, jos tulet tosi hyvin toimeen, niin sitten ei läheskään niin paljon ahista kuin että jos joudut tinkimään lähes kaikesta. Täältä löytyy paljon mielenkiintoista tutkimusdataa. Muutama havainto tämän kyselyn tuloksista. Monet ilmastotunteet sai noin 30% tuloksen, joukossa lienee myös yllätyksiä monelle. Esimerkiksi se, että niin sanottu hyvittämisen halu sai 31% kannatuksen. Eli aika paljon on tämmöistä hyvän tekemisen, vaikuttamisen ja ihan puhtaan hyvittämisenkin halua. Ilmastonmuutokseen liittyvää suruakin tunnisti 34% suomalaisista, mikä on mielestäni aika korkea määrä, ottaen huomioon, että suru on yksi näistä tunteista, mistä meillä ei yhteiskunnassa kuitenkaan ihan niin hirveästi ole keskustelua tai ainakaan semmoisia surutaitoja meidän ei kasvatuksessa pitkään aikaan ihan hirveästi ole opeteltu. Ahdistus keskimäärin 25%, nuorten keskuudessa 33 tai vähän yli. Ilmastonmuutoksen aiheuttamia pelkotiloja sanon kokemansa 10% ja masentuneisuutta 9%. Itse pidän näitä lukuja sangen korkeina ja ne osoittaa myös tämän eettis-terveydellisen haasteen, mikä tähän aihepiiriin liittyy. Nuorista 22% kertoi kokeneensa masentuneisuutta ja 19% lamaantuneisuutta. Ja tässä on nyt poimittu näitä enemmän ongelmakeskeisiä lukuja. Siellä on myös tosiaan paljon kiinnostusta ja toivoa esimerkiksi, eli kyse ei ole pelkästään vaikeasta synkistä tunteista. No, koulujen, opettajien ja oppilaitosten suhteen niin kaksi päähaastetta. Yksi aikuisen omien tunteiden kohtaaminen ja toinen lasten ja nuorten tai opiskelijoiden ja kollegoiden tunteiden kohtaaminen. Ja nämä nivoutuu yhteen toistensa kanssa.
Aikuiset on tässä epätasaisessa tilanteessa. Osa on saanut itse tunnetaito-opetusta jo lapsena, mutta eivät läheskään kaikki. Ja joillekin tämä on monimuotoisista persoonallisuuspiirteistä ja sosiaalisista tekijöistä johtuen selvästi helpompaa kuin toisille. Ja tämä on hyvä tiedostaa ja tunnistaa. Toisaalta 2010-luvulla voimistunut yleinen tunnekasvatuksen nousu on tärkeää myös näiden globaalikysymysten suhteen ja ilmastotunteiden suhteen. Eli on paljon sellaista synergiaa, mitä tulee ylipäätään kasvaneesta kiinnostuksesta tunnetaitoihin. Ja toisaalta näihin asioihin ilmastotunteisiin huomion kiinnittäminen voi ylipäätään auttaa kehittämään tunnetaitoja. Eli tässä on tämmöistä molemminpuolista synergiaa. Lyhyesti kerron tästä Toivoa ja toimintaa-hankkeesta. Tässä näkyy sen nettisivu ja osoite. Kyse on siis Biologian ja maantiedon opettajien liiton hankkeesta koordinaattorina kokenut ilmastokasvattaja Pinja Sipari, joka on esimerkiksi Open ilmasto-opasta ollut kokoamassa. Oma fokukseni hankkeessa on liittynyt nimenomaan ilmastokasvatukseen ja tunteisiin. Näistä ne on tosiaan pitkä artikkeli tuolla hankkeen sivulla ja lyhennetty versio tuossa Natura-lehdessä. Jos joku haluaa lyhyt versio enemmän perehtyä, niin se löytyy tuolta linkistä. Sitten siellä nettisivuilla on tunnetehtäviä ja sitten paljon osallistavan toiminnan tehtäviä. Eli tässä hankkeessa on ideana se, että kansainvälisen tutkimuksen valossa on tärkeää tarjota sekä välineitä osallistavaan yhteiskunnalliseen toimintaan että tunteiden käsittelyyn, ja joskus nämä molemmat yhdistyy. Lähtökohtana se, että kasvattajan tulisi itse ensin tehdä tunnetyöskentelyjä ennen kuin tekee niitä opiskelijoiden kanssa. Ja tämä on tietysti potentiaalinen pullonkaula, mihin selvästi tarvitaan resursseja, jotta tähän liittyvää osaamista ja motivaatiota saataisiin jalkautettua eri asteille. Tuossa kohta mainitsen lopuksi muutaman hankkeen, jonka piirissä sitä tällä hetkellä tehdään, mutta tämä on semmoinen kohta, missä omasta mielestäni lisärahoituksen tarve on ilmeinen. Tämän jälkeen, kun kasvattaja niitä on itse tehnyt, niin samankaltaisia työskentelyjä voi aika helpostikin käyttää lasten, nuorten, opiskelijoiden, kollegoiden kanssa, jos vaan motivaatiota ja valmiuksia löytyy. Siihen työhön tuolla hankkeessa esitetään kolmiportainen malli. 1. Tunteiden olemassaolon sanottaminen ääneen. Eli verrattuna siihen, että näistä asioista vaietaan, jo niinkin yksinkertainen asia kuin se, että ihminen sanoo, että tiedän, että nämä kysymykset herättää hyvin monenlaisia tunteita, niin ne herättää minussa itsessänikin. Näin yksinkertainen lause tekee jo siitä asiasta olemassa olevan siinä kyseisessä ryhmässä. Se oikeuttaa monenlaisten tunteiden olemassaolon siihen liittyen ja voi paljon vapauttaa ilmaa. Sitten, jos on paukkuja, keskustelumahdollisuuksien tarjoaminen tai sitten vielä kolmantena portaana kokonaisvaltaisempien käsittelymahdollisuuksien tarjoaminen, jossa esimerkiksi erilaiset luovat alat on olleet hyvin innovatiivisia. Kaikenlaista kehollista ilmaisua ja vaikkapa ja taiteellista ilmaisua siinä voi käyttää, jos sitten tilanne sen sallii. Mallia voi kuvata myös näillä kolmella lauseella. Oikeuta tunteiden olemassaolo. Tarjoaa turvallinen tila. Ja kolmanneksi, jos koet pystyväsi, tarjoaa mahdollisuus syvempään käsittelyyn. Tästä löytyy paljon lisätietoa tuolta hankkeen sivulta. Mä oon itse siis ollut siinä osittain palkattuna asiantuntija. Käynnissä olevista resursseista ja hankkeista tähän lopuksi. Luontojatunteet.fi on Koneensäätiön rahoittama sivusto ja tämän vuoden aikana pyörivä hanke, jossa psykologi Leena Koivula on luonut materiaaleja ennen kaikkea kouluoppilaitos käyttöön. Siellä on muun muassa hienoja voimavaratehtäviä ja itsemyötätuntotehtäviä. Suosittelen lämpimästi. www.ympäristöahdistus.fi on sosiaali- ja terveysalan hanke, Mieli ry, eli entinen Suomen mielenterveysseura, Nyyti ry ja Uusi tunne ry, joka keskittyy nimenomaan ympäristö- ja ilmastotunteiden kohtaamiseen. Näinä päivinä avataan tuo sivusto, missä on paljon tietoa, ja sen hankkeen siivillä on myös tarkoitus kouluttaa lisää sote-alan väkeä tietoisuuteen ja osaamiseen tästä. Climate University-kurssiperhe, mikä liittyy opetushallitukseen tietysti läheisesti. Siellä on tunnetehtäviä nyt integroitu osaksi
systeemisen muutoksen kurssia, eli Systems Change Now-kurssia, sekä ilmastoviestintäkurssia, Climate Comms Now-kurssia. Olen ollut itse siinä asiantuntijana mukana. Eli se on esimerkki sellaisesta, että miten näitä tämän alan juttuja voi nivoa yhteen hyvin monenlaisiin asiakokonaisuuksiin. Ja nämä pari kurssia on tietysti semmoisia, mihin ne hyvin läheisesti liittyy. Jo systeeminen ajattelu vaatii myös tunneulottuvuuden huomioimista, tai laajemmin sanottuna psykososiaalisen ulottuvuuden huomioimista. Ja ilmastoviestinnässä tietysti tunteet on hyvin keskeinen, mutta pitkään aliarvioitu osa-alue. Lopuksi toivosta tässä Vaclav Havelilta lainaus. Toivo ei ole varmuutta siitä, että jokin asia onnistuu, vaan vakuuttuneisuutta siitä, että asioilla on merkitys riippumatta siitä, miten käy. Vaikeiden ilmastotunteiden kohtaamisen kautta myös kyky kokea iloa ja toivoa voi vahvistua. Toivokäsityksiä on erilaisia, mutta tämmöinen nivoutuminen elämän merkityksellisyyden tunteeseen on tietty peruslinja, joka voi toteutua riippumatta siitä, että kuinka optimistinen tai pessimistinen itse kunkin tulevaisuusarvio on. Eli joka tapauksessa on mahdollisuus kasvattaa mielekkyyttä, innostusta ja merkityksellisyyttä. Ja tähän innostukseen ja iloon kurkottavaan piirteeseen lopetan tässä tämän esityksen, jotta meille jää sitten aikaa vähän kysymyksille ja keskustelullekin. Näissä dioissa löydätte sitten vielä muutaman esimerkin ilmastotunteiden käsitekarttatehtävistä, mitä on tuossa Toivo- ja toiminta-hankkeessa tehty. Niitä voi katsoa netistä lisää halutessaan. Lähteistä pikkusen lisää, mielenterveysseuran raportti ja muuta. Ja sitten tuota yhteystietoja ja blogia ja Twitteriäkin löytyy. Mutta kiitos kutsusta ja kuuntelemisesta. Siirrytään mahdolliseen keskusteluun ja kommentteihin. Kiitos alustuksesta. Tässä tuli monia hyviä ajatuksia ja lisäksi tietoja ja lähteitä, koska meillä on tässä useita henkilöitä, koulutuksen ja kasvatuksen asiantuntijoita tänään kuulolla. Nyt siellä on Markku Kokkonen tehnyt kysymyksen, miten ilmastonmuutoksen kieltäjät saadaan muuttamaan asenteitaan? Kiitoksia Markku Kokkonen erittäin tärkeästä ja samalla erittäin vaikeasta kysymyksestä. Mainitsemani yhteistyökumppani Kirsti M. Jylhä, ilmastopsykologi, on sellainen, joka on nimenomaan paljon tutkinut ilmastonmuutoksen kieltämiseen liittyviä asioita. Tässä niin sanotussa psykososiaalisessa tutkimuksessa se on myöskin avainteemoja. Esimerkiksi tämmöinen teos kuin Climate Psychology, ja toimittajana Hoggett, jos joku kirja ehtii lukea, niin se käsittelee tätä aihetta hyvin syvällisellä tavalla. Toiminka mainitsen, että tämä vastahakoisuuden torjumisalon turhautumisen tunnustaminen ja kohtaaminen, että vaikka se ei ole helppoa, niin se voi olla yksi keino. Esimerkiksi nuorten keskuudessa, jos ne asenteet ja identiteettiryhmät ei ole vielä ihan lukittuneet. Sitten jos ihminen on ollut jo sanotaan vaikka 20 vuotta ärhäkkä ilmastokiertäjä ja hänelle tärkeät sosiaaliset viiteryhmät jakaa nämä uskomukset ja ihmiset tukee niissä toisiaan, niin sitten se menee kyllä tosi vaikeaksi, että itse en ainakaan niitä keskusteluja vaihtavasti kauheasti jaksa käydä, koska se onnistumisprosentti vaikuttaa hipovan nollaan. Mutta sitten on paljon ihmisiä, joilla on semmoinen, olisi halu jollakin tavalla pitää tähän asiaan etäisyyttä tai kieltää sitä, koska tämä on niin vaikea, ja siihen porukkaan kohdistettuna tämmöinen viisas kuuntelu ja kohtaaminen. Esimerkiksi nämä Hanna Mattilan mainitsemat erätaukodialogimetodit niin voi olla hyvinkin uusia ovia avaavia. Ja ruokatunteet on yksi hyvä esimerkki semmoisesta, mitkä tulee tosi henkilökohtaisesti lähelle, mutta sitten jos henkilökohtaisten kohtaamisten kautta löydetään jonkinlaista yhteisymmärrystä, vaikka siitä, että hei, me kaikki halutaisiin, että suomalaisilla menee hyvin tyylisesti. Sitten siitä yhdessä löydetystä maastosta saattaa jotakin viritä. En sano, että tämä on helppoa, mutta tässä joitain kommentteja tähän hyvin haastavaan aiheeseen. Kiitos. Ja sitten vielä ennen kuin päästän Lauri Kurvosen kysymään, niin esitän täältä Eva Heiskasen kysymyksen. Minkä verran pätevyyden tunteet vertaus Kaplan ja Reasonable Person Model vaikuttavat siihen, miten ihmisen kohtaavat ilmastotunteet? No, kiitos Eva Heiskan erittäin tärkeästä kysymyksestä. Itse en Kaplanin ja Reasonable Person Modelia tunne niin hyvin, että kävisin tässä sitä suoraan vastaamaan. Ei tämä mene osastoon, kävisin mielelläni aiheesta jatkokeskustelua.
se mitä tunnen paremmin on tämä self-efficacy, eli niin sanottu minäpystyvyys. Tämähän on suomalaista vähän sanahirviö, tämä minäpystyvyys. Ja se luulisin, että se menee samaan suuntaan, ja siitä vahva tutkimusevidenssi itse asiassa jo ydinsota-ahdistuksen ajalta ja ilmastoahdistuksen ajalta on se, että jos ihminen kokee riittävästi voimansa vaikuttaa tilanteeseen, joko ongelmanratkaisuun tai sitten siihen, että miten hän ja hänelle tärkeät ihmiset ja olennot pärjää, niin se helpottaa näiden asioiden psykologista kohtaamista myös hyvin paljon. Eli nämä on sidoksissa toisiinsa tämä tämmöinen minäpystyvyys, se mitä koen pystyväni tehdä ja se, että mikä psyykkinen kestävyys on. Tämä on aika tärkeä juttu kyllä. Kiitos. Ja sitten Laurille, ole hyvä. Ei mulla oikeastaan kysymys, vaan haluan kiittää Panua erittäin hyvästä pioneerityöstä ja just noin, mitä sä esittelit, noita teidän hankkeet. Mielestäni tosi hyviä avauksia, tätä me kaivataan kovasti kentälle. Ja sitten itse kun olen taustaltani tekniikan ihminen ja toi oli hyvä toi sun toivo-osios, niin mulle itselle tuli ainoa, mitä maan asiaan perehdyn Viktor Franklin mieleen, että toi ehkä toi ydinsotajuttu on vielä parempi viitepohja kuin se Franklinin pohja, mutta ei muuta kuin paljon kiitoksia. Kiitos Lauri. No niin, kiitos. Ja nyt jatketaan eteenpäin ja viimeiseen alustusosuuteen. Toivomme tähän hankkeeseen, että saisimme kokemuksia ilohankkeesta ja niiden tuloksista ja niiden käytettävyydestä. Ja saimme kaksi puhujaa Keski-Suomen sairaanhoitopiiristä. Toinen heistä on meidän ennakointifoorumin jäsen ja tämän hankkeen osallistuja osaamisen ja kuntoutuksen asiantuntija Maria Arkela. Ja sitten hankkeeseen kutsuttu ympäristöasiantuntija Minna Salonen. Olkaa hyvät. Puheenvuoro teille. Arkea, mä Marian kanssa sovittiin, että mä näytän diat tästä, niin ihan pien hetki, niin viritän esityksen, mutta aloita vaan Maria. Joo, hyvää päivää kaikille ja tarkistan nyt vielä, että onko Minna linjoilla, nimittäin hän laittoi mulle tuossa alkupuolella viestiä, että meillä on isoja ohjelmapäivityksiä meneillään talossa ja hänelle lähti päivitys menemään juuri tässä vähän niin kuin aikaisemmin, että odotetaan, että onko Minna sitten linjoilla tai ei, mutta itse voin tästä kyllä aloittaa. Ja sitten tuossa osallistujalistalla, että hän ei tällä hetkellä olisi, mutta katsotaan. Joo, näin vähän arveltiin, että saattaa käydä. Mutta tosiaan kiitos tästä mahdollisuudesta kertoa omia kokemuksiamme tästä prosessista ja kiitos ihan kaikista tästä alkupuolen alustuksista, että täällä on innostava ilmastoinnostus selvästi lisääntynyt näistä esityksistä ja kuulostaa siltä, että tällä alueella tehdään todella monelta, kaikilta näiltä meidän osa-alueilta tätä työtä, niin ei mikään ihme, että innostus tässä kasvaa. Mut muutamia ajatuksia koottiin Minnan kanssa tästä hankkeesta, ja jos Jenna, olet siellä sit ilmeisesti vaihtamassa niitä slaidia, niin laitapa seuraava slaidi sitten. Tosiaan mä itse olen toiminut tässä talossa 14 vuotta ja mä tuun täältä niin kuin kuntoutuksen puolelta tänne täällä terveydenhuollossa ja olen tämän sosiaali- ja terveyshyvinvointialan ennakointiryhmän jäsen. Ja Minna, joka on tässä mukana siitä syystä, että mä tämän hankkeen alkaessa, kun kysyttiin, että jos on tarvetta, niin voi ottaa tämmöisiä asiantuntijoita mukaan. Ja tuli heti mieleen, että Minna olisi oikein kelpo henkilö tähän osallistumaan mukaan. Ja Minna on tosiaan meidän talon ensimmäinen ympäristöasiantuntija. Ja syy, miksi hän on tässä hyvin aktiivisesti ollut mukana, niin kuin on varmaan se, että hän on tehnyt meillä uuden sairaalan, eli sairaalan Novan, joka on juuri näinä päivinä valmistumassa ja saadaan se tässä käyttöön, niin hän on ollut mukana sitten pohtimassa näitä ympäristökysymyksiä sitten myöskin sen rakentamisen osalta, jossa tietysti on laajemminkin sitä ympäristökysymyksiä pyritty ratkaisemaan. Mutta mä nyt yritän
poimia tästä meidän esityksestä nyt sitten niitä myöskin näitä Minnan asioita siltä kompetenssilla, mitä pystyn. Mutta ihan ensiksi ajattelin, että halusin etsiä vastauksen, että miksi itse lähdin tähän mukaan. Ja ehkä tärkein asia on se, että tietysti kun olen sanomalehteniä ja mediani lukenut, niin tietysti semmoinen yhteiskunnallinen kiinnostus asioihin on olemassa, mutta että kyllä selkeästi tämä koko tämä ennakointikausi, mitä nyt me eletään viimeisiä kuukausia, niin tämä on tuonut ihan toisella tavalla juuri sitä, mistä on tässä puhuttu, sitä tulevaisuusajattelua ja sitten mistä Erkkalainen puhui aikaisemmin tästä hyvinkin paljon tästä systeemisyydestä ja systeemisyyden ymmärtämisestä ja systeemiosaamisesta. Ja ne liittyy minun mielestäni juuri tähän ilmastokysymykseenkin ja näissä esityksissä, mitä tässä on aamupäivällä tullut, on tullut nämä samat asiat esille. Ja tietysti itse olen pitkään koko urani tässä terveydenhuollossa toiminut, niin kyllä nämä meidän toimintatavat ja valmiudet vastata ilmastonmuutoksen tuomiin haasteisiin, kyllä pohdituttaa paljon ja tietysti osaamisen asiantuntijana niin kuin tarkastelin sitä myöskin sen osaamisen näkökulmasta ja edelliset puheenvuorot Panu Pihkalalta erityisesti antoi lisää toivoa tässä suhteessa. Ja se, mitä täytyy muistaa, puhutaan sosiaali- ja terveyshuoltoalasta, niin tämä meidän meillä on sanotaan tämmöinen mittakaava haaste. Meillä on laskutavasta riippuen 250 000–400 000 ihmistä, jotka tekee tällä alueella töitä. Ja myöskin taloudellisesti yhteiskunnalle varoista menee paljon tälle sote-alalle, niin meidän olisi hyvä pyrkiä ratkaisemaan näitä asioita kestävällä tavalla. Ja tosiaan meillä on tosiaan niin kuin laittanut tuohon viimeisen riville, että meillä on kokonaan uusi sairaala rakenteella. Meillä ei rakenneta vain yhtä lisäosaa jollekin toiminnalle, vaan koko sairaala muuttaa kaikki ne erikoisalainen, niin tämä on ollut ja on iso taloudellinen ja henkinen ponnistus tälle meidän alueelle, mutta tiedossa on selkeästi semmoista niin kuin tulevaisuuden näkökulmasta myöskin ilmastokysymyksen paremmin huomioon ottavaa toimintaa. Näin toivon. Ja sitten seuraava slaidi. Kuuluuko mun puhetta? Kyllä kuuluu ja diakin vaihtui. Joo, hyvä just. No niin, hyvä. No ihan tämän työskentelyn kokemuksia. Minnan kanssa todettiin, että kokonaisuus oli erittäin mielenkiintoinen. Ja itse ajattelin, että kestokin oli erittäin sopivaan kokoinen, että tähän keväälle saatiin tämä asia niin kuin paketoitua aika mukavasti. Ja tiedon täyteinen sisältö, että itse olen palannut näihin materiaaliin useampaan kertaan ja mä luulen, että tämänkin päivän materiaalin tulee palattua niin kuin useamman kerran. Ja ihan loistavat alustajat ja asiantuntijat ja ehkä sanoisin, että tämän päivän esittelyt on siellä top 3, mutta myöskin Erkkalainisen materiaalit niin paljon antaa ajattelemisen aihetta ja mahdollisuuksia käyttää myöhemmin. Alussa minusta tuntui, että meillä olisi ollut enemmänkin lähellä 100 osallistujaa oleva ilmoittanuten määrä, mutta meillä nytkin taitaa olla 40 linjoilla, että olisin ajatellut, että enemmänkin tämä asia kiinnostaa. Tältä sote-ryhmän puolelta meillä taisi olla vain meitä muutama ihminen mukana, että se ehkä kertoo vähän haasteellisesti siitä, että
tällä alueella, niin voisiko sanoa tässä niin kuin potilastyön rajapinnassa oleville ihmisille, niin tämän alueen kysymykset on vielä hieman siellä kauempana siitä arkityöstä. Mutta että ehdottomasti osaamisen kehittäminen vaatii panostusta ja tietysti ymmärrystä ja toisaalta juuri tästä, mistä Panu Vihkala äsken puhui, että niiden tunteiden ymmärtämisestä, mitä tämä kaikki herättää, että myöskin niin kuin meillä itsellämme, mutta myöskin sieltä meidän niiden asiakkaiden näkökulmasta. Ja sitten toisaalta Minnan kanssa pohdittiin hyvin paljon sitä, että jotta nämä asiat lähtevät menemään eteenpäin näinkin hierarkisessa järjestelmässä, kun terveydenhuolto, sosiaali- ja terveydenhuolto on, niin me tarvitaan niin kuin sinne koko tämän organisaation läpi meneviä muutoksia. Me tarvitaan päätöksiä, linjauksia sinne strategiaan. Me tarvitaan miettiä näitä hygieniakysymyksiä nimenomaan ympäristökysymystenkin osalta. Tiedän, että niitä on mietitty, mutta ihan enemmän panostusta sinne tarvitaan ihan sinne jokaisen toimijan tasolle asti. Ja sitten toisaalta, kun ollaan tällaisella asiakasrajapinnassa, jossa ollaan haavoittuvia ja henkeä ylläpitävistä asioista, niin aina tämä asiakasturvallisuus on hyvin keskeinen kysymys. Ja se, että meillä käytetään paljon kertakäyttötuotteita näiden niin kuin hygienia- ja turvallisuuskysymysten vuoksi, niin me ollaan Keski-Suomen sairaanhoitopiiri on suurin ei-yliopistollinen sairaala, niin täällä puolellakin näkyy tämä jätteiden ja kaiken tämän toiminnan mittakaava. Ja siellä on paljon myöskin haasteita, mutta niistä olisi voinut Minna tietenkin kertoa enemmän. Vaihdetaan seuraava slaidi vielä. Me koottiin näitä asioita, että miten meidän mielestä sitten näitä tuloksia tulisi ja voisi hyödyntää. Eli tätä ilmasto-osaamista pitäisi tarjota meille kaikille jo työssä oleville. Se näkyy tuossa aikaisemmissa esityksissä se, että millä tavalla sitä tulee näille niin kuin alalle koulutettaville, mutta tämä iso massa työssä toimiville, niin tätä työtä tarvitsisi tehdä todella paljon. Ja erityisesti johtotasolle me tarvitaan juuri niitä toimijoita, joiden tehtäviin kuuluu vastata näistä ympäristökysymyksistä ja sillä tavalla, että esimerkiksi myöskin ilmasto-osaamiseen liittyvistä kysymyksistä, ei siis pelkästään niistä teknisistä ratkaisuista, joita talossa tehdään. Ja ilokseni voin kertoa, että meillä on meidän sairaanhoitopiirissä nyt, kun muutamme tuonne uuteen sairaalaan tuossa vuodenvaihteen tietämillä, niin meillä on ympäristövastaavien verkosto, jolla sitten jalkautetaan tätä ympäristötietoa juuri sinne ihan jokaiseen yksikköön. Ja sitä kautta uskon, että täällä meillä on selkeästi vahvemmat mahdollisuudet vastata näihin haasteisiin, mitä tässä tämän prosessin aikana, mitä tässä kevään aikana tässä ILO-hankkeessa on kuultu ja nähty. Tietysti tuo Minna olisi pystynyt kertomaan vielä myöskin enemmän tästä niin kuin terveydenhuollon erilaisiin hankintoihin liittyviin kysymyksiin, jossa siis pyritään vastaamaan siihen, että yhä paremmin nämä meidän hankkimat tuotteet vastaavat tähän vastuullisuuden kysymykseen niin sosiaalisesti kuin ympäristökysymyksenkin osalta. Ja niin kuin tässä on ollut aikaisemmin jo esillä, sekä tämä osaamishaaste meillä työelämässä olevilla, mutta myöskin sitten näille
opetusalojen henkilöstölle ja tietysti materiaaliakin aina tarvitaan. Tärkein asia on kuitenkin aina meidän asiakkaat. Heitä varten me tätä työtä tehdään ja heidät on saatava mukaan. Ja tämäkin asia tuli tuossa noissa aikaisemmissa esityksissä esille, että tämä asiakasrajapinta ja ne, joille palveluita millä alalla tahansa tarjotaan, niin kaikki on saatava mukaan, mutta että siihen tuo Minna olisi pystynyt sanomaan vähän enemmän konkreettisempia asioita, mutta että tämmöisenä laajempana näkökulmana ajateltuna, niin tämä on tärkeä muistaa koko ajan. Ja jos laitat tuon viimeisen slaidin vielä, tai viimeisen varsinaisen slaidin, niin me haluttiin asettaa nämä tähän meidän terveyden ja hyvinvoinnin ilmasto-osaamiseen karttaan ja katsoa, että siis millaisella tavalla me oikein näitä asioita hahmotettiin ja todettiin, että tämähän näytti hyvältä. Ja tietysti niin kuin se, mitä tämä minusta kertoo, on se, että tämä ilmasto-osaamisen kartta niin kuin ajattelu ja esittämistapana on hyvin onnistunut ja tässä se, että tämä on semmoista selvästi tukee sitä systeemiosaamisen kehittämistä, mitä me tässä muun muassa tarvitaan, että sinänsä niin, että ansio kuuluu sinne teidän suunnalle, että olette hyvät kartat saaneet aikaiseksi. Mutta itse asiassa mä oon tässä ylittänyt jo pienesti aikani, niin ei muuta kuin viimeinen slaidi ja sen myötä tietysti kiitos mahdollisuudesta olla mukana tässä hienossa hankkeessa. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta ja täytyy sanoa, että kyllä ansio on näissä kartoissa teidän osallistujiin, että olette pysyneet matkassa ja jaksaneet tänä keväänä tuottaa meille ja alkukesästä näitä näkemyksiä ja tietoja. Ilman teitä tämä hanke ei olisi onnistunut. Ja tuolla on nyt tähän asiakaskohtaamisiin liittyen Markku Kokkonen opetushallituksesta kysynyt Maria Arkelalta vielä, nouseeko ilmastonmuutos esiin terveydenhuollon asiakaskohtaamisissa? No, tietysti me ollaan, jos ajatellaan koko tätä meidän asiakaskirjoa, niin jos puhutaan jostakin hyvin herkästä asiakasryhmästä, jolla tämä on saattanut tulla esille. Tarkkaa niin kuin faktatietoa mulla ei ole, mutta olen seurannut niin kuin ton psykiatrisen hoidon kokonaisuutta ja millä tavalla siellä asioita kehitetään ja minkälaisia asioita siellä asiakkaiden kanssa tulee esille, niin sitä kautta on voinut tulla näitä asioita esille, mutta että sanoisin näin, että me tarvitaan tähän ihan faktatietoa, lisää tutkimusta siitä, että millä tavalla tämä näyttäytyy sekä sosiaali- että terveydenhuollon että hyvinvoinnin osa-alueella. Että niin kuin näkyy, että osallistua meidänkään ryhmästä ei ollut kovin paljon, että me tarvitaan sitä tunnistamista ja tunnustamista, että meidänkin täytyy ottaa tässä oma osuutemme vahvemmin esille ja olla valmiuksia vastata siihen, kun asiakkaalla näitä tunteita tulee esille ja kysymyksiä. Kiitoksia. Hei, mun olisi tehnyt mieleen, olisin erittäin mielelläni lisätä ihan vaan, että olen siis Helsingin Marketing ja Helsingin kaupunkimarkkinointiyhtiöstä ja meillähän on ihan kaupunkistrategiassakin siis vastuullisuus, ylipäänsä kestävä kehitys ja kaikki muu erittäin isosti agendalla ja me tehdään kaikkemme Helsingin Marketingissa nimenomaan markkinointiviestinnällisin keinoin, jotta Helsinki näyttäytyy ja osoittautuu nimenomaan tämän ilmastotavoitteenkin mukaan 2035 hiilineutraali Suomi ja Helsinki. Niin tehdään toki kaikki. Meidän fokus on nimenomaan kansainvälisen tunnettuuden ja vetovoiman vahvistaminen. Eli tämä näkyy kyllä meidän toiminnassani äärimmäisen vahvasti. Kiitoksia kommentista. Ja oliko tässä vaiheessa vielä muita huomioita?
tuohon Maria Arkelan nostamaan esiin kysymykseen siitä, että todellakin oli näin. Aluksi meillä oli noin 60 osaamisen ennakointifoorumin jäsentä ja varajäsentä ilmoittanut halukkuutensa tähän tiedontuotantoon eli 9 ennakointiryhmästä, ja sitten me olimme vajaa 40 ilmastonmuutoksen eri asiantuntijaa pyytäneet tähän hankkeeseen mukaan. Ja todella on niin, että ihan oikea huomio on, että näissä verkkotilaisuuksissa ja kyselyissä niin matkan aikana niin meitä on ollut mukana sitten noin 40-50 henkeä, ja kun katson sitä tiedontuottajaroolitusta, niin nämä kutsutut asiantuntijat ovat pysyneet hankkeemme matkassa aktiivisemmin, ja se vähentyminen, osallistumisen vähentyminen on ollut sieltä ennakointiryhmistä. Ja tämä on tietysti vähän valitettavaa, mutta kaikkien kannalta tämä kulunut vuosi tähän mennessä on ollut varmaan monille vaikeaa, ja on ollut työtehtävissä tekemistä ja muutoksia ehkä ajateltuun ajankäyttöön on tullut, mitä silloin aikanaan ennakolta kysyimme. Ja tämä selittää osittain niin kuin tätä tilannetta, mutta huomio on oikea. Mutta se myöskin näissä hankkeissa huomaa, että aktiiviset ovat aktiivisia, eli ne, jotka osallistuvat eri vaiheisiin, niin osallistuvat myös kaikkiin vaiheisiin ja myöskin ovat aktiivisia tiedontuottajia. Mutta näinpä se taitaa olla näissä hankkeissa ihan normaalistikin. Mutta jos ei muita kommentteja ole, niin on kiitosten vuoro. Eli kiitokset tilaisuuden alustajille tänään ja kaikille teille osallistumisesta. Ja tiedotamme hankkeen tuloksista tässä syksyn aikana syyskuussa. Ja siinä yhteydessä toimen vielä, että teillä olisi mahdollisuus osallistua pieneen kyselyyn ja arvioida tätä hanketta vielä kirjallisesti, sillä osaamisen ennakointifoorumin ulkoinen arviointi varmaan haluaa tästäkin hankkeen onnistumisesta tietoja, ja se olisi meille suureksi avuksi, mutta lupaamme, että kysymys on pieni ja helppo. Ja lopuksi haluaisin sanoa hankkeen puolesta ja tiimin puolesta kiitokset kaikille teille asiantuntemuksestanne ja sen jakamisesta käyttöömme ja osallistumisesta eri työvaiheisiin. Erityiskiitokset opetusneuvos Anne Liimataiselle opetushallitukseen, joka ei nähtävästi enää ole paikalla ja kuulolla tässä vaiheessa. Hän on meitä sparrannut ja neuvonnut. Myöskin suunnittelupäällikkö Hokka-säätiöstä Erkka Lainiselle kiitos kommentoinnista aikanaan ja ajatuksista, miten osaamisen ennakointifoorumia voisi tulevalla kaudella parantaa ja tätä hanketta koskevista kommenteista. Ja lopuksi haluaisin sitten kiittää vielä tiimiä, Jennaa ja Jukka Vepseläistä hyvästä yhteistyöstä ja jaksamisesta. Ja hyvää syksyn alkua kaikille, ja tulemme tosiaan vielä olemaan yhteydessä näiden tulosten julkaisun yhteydessä teihin sähköpostitse. Ja toivottavasti käytte vielä meidän ilmasto-osaamisen ennakointisivulla, jossa on vielä ihan eilen sisällytetty Lahtea koskeva kiintoisa haastattelu, jonka Jenna Nieminen ehti tässä vielä tehdä hankkeen loppupuolella. Kiitos teille kaikille. Hei. Kiitos myös mun puolesta. Ja kiitos oikein tämän tilaisuuden. Tämä oli todella mielenkiintoinen ja mielenkiintoisia, tosi äärettömän hyviä uusia näkökulmia tuli. Kiitos mun puolesta. Kiitoksia. Kiitoksia, hei hei. Kiitos, hei hei. Kiitos paljon. Kiitos.